Tervetuloa kuuntelemaan KSL Opintokeskuksen vasemmistaformeen yhteistyössä tuottamaa Protopia-podcastia. Minun nimeni on Sami Hakkarainen. Ja minä olen Elina Vainikainen. Ja tässä jaksossa meidän teemana on työn tulevaisuus. Miltä näyttäisi ja tuntuisi aidosti tavoittelemisen arvoinen työelämä? Mistä me edes puhumme, kun puhumme työstä? Jaksossa pureudutaan ainakin ajatuksiin siitä, voiko työn olla uhkan sijasta mahdollisuus ja miten perusturvauudistuksen avulla voidaan luoda uudenlainen kertomus työstä. Voisi aloittaa tämmöisellä pikkasen provokatiivisen luonteisella avauksella. Että siis tässä nykyisessä työelämäkeskustelussa julkisessa mua sapettaa tosi paljon semmoinen asenne, mitä voisi ehkä sanoa jopa niin kuin fetissin omaiseksi. Eli siis niin kuin tällainen, että siihen työhön suhtaudutaan silleen, että sitä pitää koko ajan olla lisää ja koko ajan pitää olla työtä ja ahkeruutta ja mahdollisimman paljon, eikä niin kuin missään välissä kysytä, että onko se kaikki työ oikeasti tarpeellista ja voisiko tästä työntekijöiden hyvinvoinnistakin kenties pitää joskus jotain huolta. Ja siis vaikka me niin kuin tiedetään kuitenkin tosi hyvin se, että nykyisessä työelämässä loppuunpalaaminen on ihan aito riski tosi monille tosi monessa eri ammatissa, niin siitä huolimatta meidän media nostaa palvottavaksi esiin näitä tällaisia kolme tuntia yössä nukkuvia, satatuntista työviikkoa tekeviä yrityspösöjä, isoherroja. Ja tässä on niin kuin se ongelma, että et, et kun se niinku pysyisikin vaan siellä niinku johtoportaassa, mutta kun sitten tällainen asenne, jossa sille työlle annetaan niinku ihan kaikkia koko elämä, niin se alkaa sitten vaivihkaa uida myös niille duunareille vaatimukseksi. Ja sitten tästä keskustelusta tulee mieleen se, että mä oon ottanut tosi paljon päähän nyt tämä keskustelu tästä niin sanotusta quit quittingistä, eli siis niinku hiljaisesta luopumisesta. Koska mun mielestä sellaisen työnteon, että tehdään duunissa sovitut asiat sellaisessa aikataulussa, mikä on yhdessä sovittu eikä niin sykitä vapaa-ajalla, niin sen pitäisi olla mun mielestä normi. Ja, ja sitten sitä kutsutaan luovuttamiseksi. Ja siis mun mielestä tämä suoraan sanottuna aika sairasta. Ja totta kai tässä pitää muistaa se, että tämä kaikki on ihan älyttömän keskiluokkaista keskustelua. Ja se kertoo tosi paljon myös siitä, että miten julkisuudessa työelämä typistyy ihan liikaa sellaiseen keskiluokkaiseen valkokaulusduuniin, että esimerkiksi jostain hoitoalastakin puhutaan aina vaan sen kautta, että minkälaisia ongelmia siinä duunissa on. Joo, mä tunnistan kyllä ton tota, ilmiön silleen tästä tällaista, että kun jos joku on innoissaan jostain omasta jutustaan, niin totta kai se niin kuin, käyttää siihen niin luontevasti aika paljon aikaa, mutta sitten se, että se niin kuin, ikään kuin automaagisesti ilman mitään erillisiä järjestelyjä olettaa, että kaikki muutkin olisi yhtä, yhtä innossa, niin se on vähän tunnelinäköistä. Mutta sitten mä tosiaan samalla itse ajattelen myös niin, että tota, tämä liittyy semmoiseen jännään dynamiikkaan tällaiseen omaehtoisuuden ja sitten käskytyksen välillä. Et kuitenkin sitten me tiedetään, että on myös sellaista ihan aitoa omaehtosta tekemistä, josta ihmiset nauttii ja joka ei tietenkään, niin kuin, sitä ei voi yleistä kaikille aloille, mutta kun itse tuun tästä tällaista niin kuin taidekulttuuripiirien taustasta, ja missä se näkee aika paljon sitä, että mitenkä olennaista se on, että ne ihmiset tavallaan tuottaa itsenäisesti omista ehdoistaan käsin tota, juttuja. Ää, ja itse näen tämä vähän silleen, että olisi hienoa, jos työelämä olisi yhä useammalle sellaista, missä se oma yksilöllinen autonomian tunne kytkeytyy rahaa vasten saatavaan työskentelyyn. Mutta samalla kuitenkin niin, että säilytetään myös aika aidolle vapaa-ajalle, luodaan regulaatiota rahan ja lakien kautta siihen työskentelyn määrään. Eli jotenkin se ehkä se, itse näkisin, että se ideaali olisi siellä, että on samaan aikaan autonomiaa, kuitenkin niin kuin myös se korvaus, että se autonomia ei niin kuin muutu semmoiseksi. Siitä aina sanotaan, että sitten ei tarvitse niin tavallaan maksaa. Ja sitten kuitenkin jäisi vielä sitä vapaa-aikaa. Jotenkin se on aika, aika röyhkeä vaatimus, mutta semmoisen mä, nä mä näkisin niin kuin semmoisen hyvän työelämän. Eikö sä tavallaan niin kuin tavoittele tässä jotain sellaista, mistä niin vanha kunnon Marx jo puhui sellaisena työnä, että mikä ei ole vieraantunutta – et siis, niin kun, siis, sellaista työtä, jossa säilyy siihen koko työprosessiin jonkun jonkunnäköinen kontrolli. Siis tämähän ei varmaankaan ole kaikille siinä mielessä mahdollista, että me tarvitaan kuitenkin tässä yhteiskunnassa, että tämä pyörisi niin aika monenlaisia töitä, mutta toisaalta voisit kuitenkin argumentoida, että ihan jokainen työ on kuitenkin mahdollista järjestää silleen, että se olisi sille työntekijälle mahdollisimman vähän epämupavaa. Ja siis tähän on kaiken näköisiä välineitä olemassa, ja yksi sellainen voisi olla vaikka työpaikkademokratia, josta ei ihan kamalasti tällä hetkellä puhuta, vaikka siitä voitaisiin puhua. Ja mehän siis just julkaistiin vasemmistofoorumilla tästä aiheesta Ronni ja sen kirjoittama raportti, että me yritetään tätä keskustelua tässä pikkasen niin kuin nostaa. Että tavallaan tämmöisiäkin välineitä olisi sitä ihmisten niin kuin autonomian, autonomian ja työstä kontrollin kohentamiseksi, mitä ei vaan käytetä siinä määrin, kun niitä voitaisiin. Joo. Joo, siis just näin, että... Tota, Kyllä, kyllä mä, mä, mä sen jotenkin näen, näen just tolleen, että, että kyllä, kyllä niin kuin ihan missä vaan voidaan tehdä niin kuin ihan merkittäviä toimenpiteitä, mutta sitten ehkä se, se siinä pitää pitää mielessä, että ei tarvitse niin yh, niin yhtä mallia, ei tavallaan tarvita semmoista työelämän mallia, joka olisi kaikille aina samaa, että koska ne eri työn työnteon muodot kuitenkin on jo lähtökohtaisesti sen työn omien ominaisuuksien takia niin erilaisia ja se, se organisoituminen tavallaan tulee tosi eri lailla vaikka just semmoiseen prekaarisen työhön tai niin kuin tämmöiseen johonkin työ versus sitten niin kuin, missä pitää ö, ylläpitää jotain todella tärkeää yhteiskunnan toimintoa silleen. ja siinä on niin kuin silleen, riski, että jos siellä ei ole työssä joku, niin sitten joku ihminen oikeasti kärsii tavallaan näin, niin näiden välillä on semmoisia ihan selkeitä eroja. Että tavallaan äh, niin näkisin, että se, se erojen tunnistaminen pitäisi olla niinku hyvä juttu ja meidän ei pitäisi tuputtaa niinku toisillemme semmoista niin omasta kontekstistamme käsin hahmotettua ideaalia työelämälle. Mutta sitten kyllä tässä vähän tämä tilanne on niin, että mä prekaarina koen, että mulle vähän tuputetaan sitä, sitä, toista mallia sieltä toista puolesta, että et, et kyllä se vähän, vähän siltä tuntuu, että toi, se 40 tuntia viikossa, 8 tuntia päivässä, niin on semmoinen niin malli, mikä hahmotetaan niin kuin, niin kuin primääriseksi. Ja sitten kaikki muu on siinä tota, jotenkin sellaista poikkeusta ja ihmeellistä ja sen äärellä saa aina jotenkin, sitä pitää niin tai jotain tällaista. Tämä teksti ei ollut lainkaan, mitä mä olen kirjoittanut tonne, mutta mä olen luova yksilö, mulla on autonomia Joo, mutta siis, siis oikeastihan niin toi, Toi, tota, siis se, mitä me tehdään epätyypillistä työtä, niin sehän on tosiasiassa jo aika jumalattoman tyypillistä. Et sehän kertoo jo tosi paljon, että me puhutaan siitä tyypillis epätyypillisenä, vaikka se on kovin, kovin yleistä. Ja, ja sitten tässä näkyy just se, että niin nämä tällaiset erilaiset työelämämallit, mitä meidän julkisessa keskustelussa esiintyy, niin nehän kertoo todella paljon siitä julkisesta keskustelusta ja niiden julkisen keskustelun käyjistä. Eli siis suomennettuna ne on useimmiten hyvin keskiluokkaisia vähintäänkin. Et kun keskiluokka saa sen oman äänes kuuluviin mediassa, muussa julkisessa keskustelussa, politiikassa, niin kyllähän se sitten myös kaventaa sitä mielikuvaa ihan älyttömästi, että ei ne ajattele niin kuin hyvin monenkaanlaisia työnkuvia. Ja tämä saattaa sitten Kyllä, ihan aidosti saada monet työväenluokkaset tai jopa meikäläiset prekaarit vähän hämmentymään, että mistä tässä nyt puhutaan, että mä en tunnista mun omaa työtä tästä puheesta. Ja sitten nyt kun tuli prekariaatista puhetta, niin mä törmäsin tuossa internetissä vähän aikaa sitten tällaiseen prekariaatista käytettyyn termiin kuin luoviva luokka. Musta se oli ihan loistava, koska tälleen niin kuin niin ikään prekaarina, niin tämä kuvaa musta jotenkin tosi hyvin sitä, että mitä tämä arki niin kuin on. luovintaa erilaisten työtehtävien, erilaisten tilapäisten ja vähän pysyvämpien juttujen välissä. Joo, se on mustakin tosi tota, aika kuvaava termi. Mutta tota, oletko Elina huomannut tällaisen tota, mielenkiintoisen jutun, että minusta tuntuu, että niinku, ää, eri niinku, poliittisella tavallaan spektrillä olevilla toimijoita, niin tota, tai riippumatta siitä, että mikä, mikä sun niin oma positio työelämässä on, niin sä pystyt keksimään tavallaan tavan olla katkera jollekin toiselle ihmisryhmälle, niin kuin, vaikka se sille ikään kuin paperilla näyttäisikin todella oudolta. Et esimerkiksi niin oikeiston, niin kuin, nämä oikeasti konservatiivi porukoissa ja oikeistossa yleisemminkin, niin öö, on, on tämä tavallaan, että työ, työttömät niin totta elää sellaista jotenkin suurin piirtein luksuselämää, ja, koska niillä on kato aikaa. Siis, että, että se asia, mitä niillä varmaan on ihan oikeasti enemmän kuin mitä, mitä sillä toimerilla ehkä ei, niin tota, aikaa, sellaista löysää aikaa. Sit, niin mu, mutta sitten toisaalta ehkä ne sitten unohtaa se myös sen, että se, niillä ei myöskään ole sitä rahaa, millä ne ostaisi niitä sitten, tavallaan sitä utiliteettia ja tavallaan sellaista kaikkea sitä. Et se on jotenkin – Hassu, hassu homma. Tuota, mm, eli tavallaan ollaan katkeria työttömyydessä siksi, että omaa vapaa-aikaa on kortin takana. Ja sitten jos se työnteko kaiken lisäksi sattuu olemaan ikävää, niin sitten jännästi tässä kääntyy oikeastaan omat argumentit jotenkin päälailleen, koska se klassinen storihan oli se, että Vassarit on niitä katkeria, jotka on niitä jotka on katkeria niille muiden menestykselle. Ja <tosikin> nyt tässä tavallaan on tosi outoa, että oikeistossakin on se oma semmoinen katkera siipensä, että vasemmistolaisilla on nyt liian hyvä elämä. Joo, ja siis toisaalta, toisaalta kun tätä rupeaa niin miettimään vähän niin kuin laajemmassa kontekstissa, niin oikeastihan tässä on huvittavaa se, että jos me otetaan ilmastonmuutos, ilmastonkriisi, kriisi huomioon vakavasti, niin sehän tarkoittaa sitä, että ihan melkein jokaisen meistä on jollain tasolla sitä elämäntapaansa ja kulutustottumuksia on muokattava, niin tosiasiassa ne vähävaraiset työttömät tuppaa elää aika ekologisesti kestävästi just sen takia, koska niiden on pakko, ne ei pysty kuluttaa yhtään ylimääräistä, että tavallaan sitä työn vähentämistä voisi ajatella myös niin kuin ekologian näkökulmasta, Tätähän me sivuttiin vähän tuossa edellisessä ekologista jälleenrakennusta koskevassa podcastissa, totta kai siinä täytyy sitten muistaa myös niin jonkunlaisen järkevän toimeentulon välttämättömyys, mutta jotenkin niin kuin tällaisen ajattelun julkilausuminen tuntuu väärältä ja tosi hankalalta tässä nykyisessä diskurssissa, missä nimenomaan just se, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin se työ ja mahdollisimman runsaan työn tekeminen on jotenkin se ihmisyyden mittari, että sitä ei osata sopeuttaa niihin niin kuin ekologisiin rajoihin, että tässä pitäisi tavallaan nähdä sellainen ihan toisenlainen filosofia taustalla. Ja jotenkin ylipäätään sitä niin kuin työtä pidetään jotenkin ihmisen elämässä hirvittävän merkityksellisenä ja siis ihan varmasti se monille ihmisille onkin ja se on ihan ok. Mutta äh, tämä näkyy niinku sellaisissa jutuissa esimerkiksi, että kun ihmiset tutustuu uusiin tyyppeihin, niin ne ensimmäiseksi kysyy, että mitä sä teet työksesi. Ja siinähän on jotenkin niinku sellaisena taustaoletuksena, että ensinnäkin ihmiset ylipäätään käytöissä. ja toisekseen, että se olisi jotenkin olennainen tieto siitä ihmisestä, että se jotenkin kertoisi siitä ihmisestä jotain kauhean olennaista. Ja tästä on tullut itsellekin aikanaan, kun oli työttömänä, niin pikkasen vaivaannuttavia tilanteita. Et, no, mä oon itse asiassa työtön, et. en mä tiedä, teekö sä täällä tiedolla mitään, mutta kai se musta jotain kertoo. Joo, tunnistan kyllä, kyllä tuon. Mä en nyt sanoa kyllä mitään tuosta, mitä mä oon kärjättänyt tähän, kun mua kiinnostaa puhua jostain ihan toista jutusta tuohon sun kommentin jälkeen. Ö Tota, mä tuossa niin jutustossa, että niin kuin miten se ekologinen juttu niin vaikuttaa siihen, niin siinähän tavallaan niin kuin keskeistä on vaan ymmärtää se, että niin kuin, tai tässä kun me tälleen puhutaan vähän niin kuin kritisoidaan työtä ja näin, niin siinä tavallaan myös aika nopeasti tulee semmoinen väärä päätelmä sieltä toista päädystä, että me sanottaisiin, että nyt kaikki työ seis ja kaikki loppuu ja, ja, ja näin ja niin kuin, tämä ei ole suinkaan se, se tarkoitus, vaan tarkoitus on ehkä kritisoida sitä ajatusta, että et, et niin kuin työ, mikä tahansa työ, aina mikä tahansa työ, missä tahansa kontekstissa, millä tahansa vaikutuksilla, niin olisi jotenkin silleen lähtökohtaisesti positiivinen asia ja sitten sellainen niin kuin harkitseminen ja tavallaan sen miettiminen, että, että mihin, mihin suuntaan me oikeasti tätä yhteiskuntaisella tekemisellä niin ohjataan. Niin, ö, niin tavallaan tämä olisi, on se pointti. Ja sitten jos me pystytään, niin kuin, sitten toisaalta elämä ja maailma on tosi monimutkainen ja hankala tehdä semmoisia päätöksiä, jotka olisi aina kaikista näkökulmista täydellisiä, meidän pitää tehdä parhaamme, meidän pitää tehdä se, mitä pystytään tekemään, ja kehittää sitä vielä paremmaksi. Joo, me voitaisiin ruveta kohta menemään meidän asiantuntijavieraitten haastatteluun, mutta mulla tuli tuosta mieleen vaan vielä se, että siis mä vihaan yli kaiken siis tätä mantraa, että työ on parasta sosiaaliturvaa. Koska siis Herra Jumala, työ on työtä ja sosiaaliturva on sosiaaliturvaa. Et siis näiden asioiden sekoittaminen on jotenkin niin kuin se on musta käsitteellisesti hirveän rumaa ja epäpuhdasta. Että et ihmisellä pitää olla oikeus niin kuin ihmisarvoiseen elämään, vaikka se syystä tai toisesta ei tekiskään töitä. Ja tiety, vaikka tietysti niin kuin on ihan hyvä, että ihmiset, jotka haluavat tehdä töitä, niitä saavat tehdä, mutta, mutta ei sen pidä olla mikään niin kuin sellaisen hyväksyttävän kansalaisuuden mittari kuitenkaan. Mutta joo, meillä on täällä tosiaan pari haastateltavaa tänään jututettavana ja ensimmäinen heistä on Reima Launonen. Reima on valtiotieteiden maisteri, joka on duunis filosofian akateemialla, öö, työskentelee työelämän kehittämisen parissa – Tekee myös väitöskirjaa politiikan ja talouden tutkimuksen laitokselle Helsingin yliopistoon. Väitöskirja käsittelee omaisuuden, omaisuuksien oikeudenmukaista jakautumista. Ja siis Reimo on kirjoittanut myös tietokirjoja, esimerkiksi verotusta käsittelevän kuningasjakokirjan vasemmistofoorumille joitain vuosia sitten. Suosittelen lämpimästi, se on aivan erinomainen kirja. Ja tota, mennään Reiman kanssa heti alkuun ihan. Mä voisin anna mä tässä tulla. Pari, pari juttua tuohon tuomaan, että te olette varmaan hakeneet meidän firman nettisivulta. Ja tässä näkee sen, että esimerkiksi väitöskirjan titteli ei ole niin oleellinen bisneksen kannalta, niin se on vanha titteli. Okay, yeah. Mä en ole käynyt korjaamassa sitä, että nykyisin mä itse asiassa teen työelämän demokratisoinnista, käsittelen mun väitöskirjani. Oho, oho. Eli, ja tämä oli myös se teema, jota mä vähän käsittelin uusimmassa kirjassani, niin taistelutyöstä kohti inhimillisempää työelämää. Sitten hauska asia on vielä, jos mennään näihin nyansseihin. Politiikan ja talouden tutkimuksen laitosta ei enää ole, koska tiedekunnassa on vain yksi tiedekunta, valtiotiedekunta. Tämä tuli mullekin yllätyksenä, mullekin kertoo tämä kaveri, joka on yliopiston lehtori tämän. Eli mä pahoittelen näistä misinformaatiosta tai jäänyt, jäänyt elämään maailmaan. Syy on ollut täysin minun. Siis on tämä nyt Herra Jumala, kun asioihin, mitkä lukee internetissä, ei voi luottaa. Ei, ei se, on se, on, se, se on, se, on, se, on kyllä. kurjaa. Siis todella hirveetä. Mä en voi uskoa. Mutta tehtiin tämä korjaus tästä, että niinku sitten tuossa työelämän demokratiaa teen tällä hetkellä, yritän saada väitöskirjaa on siitä täysin. valmiiksi. Framilla meilläkin tämä aihepiiri, niin oikein Joo. mainiota. Mutta mm. aloitetaan tällaisella Tiukalla kysymyksellä, eli tota, otetaan filosofisempi tulokulma tähän työhön heti alkuun, eli onko kaikki työ arvokasta? Ja siis miksi on tai miksi ei? Uh, Sitten tuli mulle heti mieleen tämmöinen vasta-argumentti uh, tähän, kun hyvin sanoit, että usein sanotaan, että sosiaalipolitiikka, äh, siis toi työ, työllistäminen on parasta sosiaalipolitiikkaa, niin tämmöiset sloganit, ne on tosi vaarallisia. Myös tämä sloganin oman, että kaikki työ on arvokasta. Niin se on sillä tavalla, että ylipäätänsä me yritetään yksinkertaistaa asioita. Jos mietitään kaksi vaikeaa asiaa, on siis työ mitä työllä tarkoitetaan, ja sitten on arvo, mitä kaikkea me voidaan nähdä arvokkaana. Ja sitten me ajatellaan, että voitaisiin tehdä vain tämmöinen yksinkertainen slogan ja sanoa, että, että, että onko se totta vai eikö se ole totta. Mä yleensä sanoisin, että jos on yksinkertainen slogan, hyvin harvoin se on totta. Ja haasteenahan tässä, että me voidaan määritellä tätä erilaisia tavalla. Jos me määritellään esimerkiksi työn käsite jonkun tietyn arvon kautta, esimerkiksi tietyn taloudellisen arvon kautta, niin me voidaan sitten sanoa niin käsitteellisesti, että totta kai se on arvokasta se työ, koska se tuottaa juuri tätä kyseistä arvoa, mutta se ei välttämättä tarkoita, että se on se oikea arvo, mitä meidän työllä tulisi pyrkiä saamaan. Ja tässä on juuri se haaste siinä, että meidän pitäisi miettiä, että mikä se työn tarkoitus on, mitä me halutaan työllä edistää yhteiskunnassa, mitä me voidaan oikeasti kutsua työksi tai järkevässä mielessä kutsua mielekkääksi työksi esimerkiksi, jos me ajatellaan, että työllä pitäisi olla muuta arvoa kuin puhtaasti vain työllistää. Ja myös se, että mitkä on semmoisia arvoja, joita kohti me halutaan mennä, tai meillä on semmoiset arvot, jotka oikeasti on semmoiset, ihmisten kannattaisi sitoutua, jos me ajatellaan, kuinka paljon työhönkin käytetään aikaa. Et mä sanoisin, että tämä lähtökohtaisesti voitaisiin sanoa, että tämä – lause voitaisiin Duma tämä luulen, että, että jos me siirretään tämä siihen kontekstiin, mistä tämä on otettu. Eli tämähän on nykyistä poliittista keskustelua ja siitä on otettu. Ja sen tarkoituksena on sanoa, että tavallaan voitaisiin olettaa, että koska me halutaan tavallaan nostaa työllisyysastetta ja koeta, että työllisyys tuottaa, työttömyys tuottaa semmoisia isoja haittoja, niin voidaan sanoa, että mikä tahansa asia, joka poistaa työttömyyttä, on arvokasta ja ihmisten pitäisi ottaa se vastaan. Ja en mä tätä allekirjoita. Ei tässä ole, tämä ei ole semmoinen näkökulma, mikä olisi järkevä eikä kannattava sen osalta. Että todella tärkeää on miettiä, että tavallaan niissä tilanteissa, että onko se aidosti semmoinen niin paljon arvoa tuottava asia, että ihmisen kannattaa kiinnittyä siihen. Ja kenen se tuottaa arvoa? Voi olla, että tavallaan, pakol, niin kuin tavallaan työllistyminen hinnalla millä hyvänsä ei välttämättä ole se, että se tuottaa se parhaimman arvon sille kyseessä henkilö, joka työllistyy, vai tuottaako se jollekin toiselle taholle. Ja tämän, tämmöinen kysymys niin kuin tavallaan ainoastaan tulee tämmöisiä sloganeja, ne kannattaisi hajottaa, purkaa atomeiksi ja katsoa, mitä ne on syönneet. Ja mielekästä tätä on tarkastaa mun mielestä sen kontekstin kautta, että missä kontekstissa tämmöisiä lauseita nostetaan esille – ja mitä se kertoo sitten näihin liittyvistä tavallaan poliittisista väännöistä, mikä liittyy työllistämiseen ja työhön. Joo. Tota, musta tuntuu, että Sä tuolla kommentilla melkein dekonstruoit tämän seuraavan kysymyksen, tai vastasit siihen jotenkin jo valmiiksi, niin Mä taas uudelleen orientoidun tässä. MULLA tulee tosta heti mieleen vähän tällainen, että sitten kun kuitenkin poliitikot mieltää vähän sen niinkin, että jos, tai että miksi näitä asetetaan näitä työllisyystavoitteita, niin sehän on raha se syy, tai se, niin perovarat ovat se syy niin siihen, ja sillä on tavallaan tämmöinen makrotaloudellinen niin kuin ihan perustelukin niin sitten siinä myös mukana, niin mitä mieltä sitten tästä, että onko se, kun, niin kuin, vaikka, vaikka nyt tavallaan tämä on nyt tuo, tulee tämmöistä vasemmistolaisesta kulmasta tämmöisen jutu, joka kuulostaa vähän kokkarin sanomalta, mutta siis minusta se ajatus, että niin kuin työnverotusta vähennettäisiin sitten omaisuuden ja saastuttavien niin teollisuuksien, niin sieltä niin kuin korotettaisiin enemmän, niin Musta kyllä siinä on niin tavallaan jotain sellaista ajatusta, mikä ehkä niin kuin, ainakin se poistaa sitä painetta tavallaan valtiolta olla silleen koko ajan, että hei työtä, työtä, työtä tai silleen. Ehdottomasti ja jos mietitään esimerkiksi minkälaista keskustelua, että tässä on paljon, että Piketin tutkimukset vastaavat on nostettu esille tätä eriarvoistumista ja lisääntymistä, joka on tullut erityisesti niiden omaisuuksien kasvun kautta, niin totta kai siellä olisi jaettavaa pottia, mitä löytyisi. Myös sen osalta kyllä mä sanoisin siinä, että täytyy myös tarkastella tässä tilanteessa sitäkin kriittisesti, että onko se tavallaan ne verotuksen muodot, mitkä tuottaa, kuten tiedetään, että tämmöinen väli, uh, niin tavallaan siis tavallaan regressiiviset verotuksen muodot, esimerkiksi jos pistää alvollisen veroihin, vastaaviin muihin, ne saattaa iskeä myös sitten jotain kautta, tavallaan myös sitten heikompi osa siinä. Eli siinäkin kannattaa varovainen tämän kokonaisuuden kannalta, mitenkä lähtee sitä katsomaan tätä kysymystä. Mutta sanoisin kyllä, että on tuossa ollaan tietyllä tavalla jäljillä sen osalta, jos me ajatellaan vaikka, että mikä se tuloja on, tilanne on ollut erityisesti omaisuuksien suhteen ja pysytään uudelleen jakamisesta. Ja työhän on yksi uudelleen jakamisen väylä myös sen osalta, että millä tavalla me voidaan resursseja jakaa yhteiskunnassa. Itse asiassa me ajatellaan, että työ on yksi isoimmista väylistä uudelleen jakaa meidän resursseja. Ja senkin vuoksi työ on merkittävä tämmöinen jaollinen väline, mikä liittyy tähän kuningasjaonteeseihin. Sitten tavallaan jos miettii niin kuin – tässä nyt ilmastonmuutoksesta ja kriisistä on puhuttu, mm. mutta sitten muita niin kuin meidän nykyistä työelämää rakenteistavia juttuja on kuitenkin ollut jo todella pitkään. Siis teknologinen kehitys, mm. digitalisaatio öö, ja mä oon miettinyt itse asiassa viime aikoina aika paljon John Maynard Keynesia, joka jo melkein sata vuotta sitten ennusti, että hänen elinaikanaan tämän kaiken teknologisen kehityksen, jonka hän näki, niin Aikana työpäivä tulee lyhenemään niin ihan muutamaan tuntiin, mm. niin sen tuottavuuden kasvun myötä, mikä teknologiset edistykset seuraa. Ja siis mehän tiedetään, että teknologia ja digitalisaatio on muuttanut työelämää sieltä kiinsin ajoista, niin kuin sotien välisestä ajasta, niin kuin ihan hirveästi. Hmm. Mutta mut silti me työskennellään kuitenkin paljon enemmän ja vielä vaaditaan paljon hmm. enemmän. Niin mikä, mikä tässä on niin kuin kyse? Et siis onko tämä niin pelkästään kapitalistin ahneutta vai mikä tässä mättää, kun se työaika ei lyhene? Ja nyt kuitenkin jatkuvasti tulee sellaisia tutkimuksia, ihan vastikään tuli taas, että niin kuin äh, esimerkiksi kuustuntisesta päivästä tehdyt työkokeilut hmm. olisi olleet työtehon ja työntekijöiden hyvinvoinnin kannalta tosi lupaavia – että näetkö sä sellaisen tulevaisuuden mahdollisena, missä työtä tehtäisiin vähemmän? Se on tosi monta kysymystä. Mä Ää, niin oli. Jo, näitä kerran. Mäkin olen tuohon kinsiin, kinsiin argumentteja just siihen, että 30-luvulla miten nähtiin, että minkälaista, millä tämä teknologia muuttaa työelämää, mikä se tarve on. Siinä on hyvä muistaa, että silloin tavallaan se perustui siihen elintasoon, mikä oli silloin 30-luvulla. Me elintaso on noussut tosi paljon. Tämä liittyy myös niihin ekologisiin kysymyksiin, mitä loistavasti nostitte alustuksessa esille. Eli myös meidän ne vaateet, mitä me halutaan tavallaan elämälle, ja ne liittyy usein kulutus Onko se kapitalistin juoni vai onko se vaan tavalla, että ihmisten halut kasvaa, kun tiettyjä uusia asioita tulee sen osalta, että tarvitsisiko meidän uudelleen vähän säätää myös sitä meidän elämäntapaa sen osalta, jonka sitten se vaikuttaa, että kuinka paljon työtä meidän tarvitsee tehdä, Eli tämä on tosi monimuotoinen kysymys kanssa liittyen siihen. Siis totta kai ollaan menty parempaan suuntaan, että työelämä on tullut esimerkiksi lisää joustavuutta, ihan absoluuttisestikin se määrä, työtuntien määrä on laskenut. Jos mietitään, kuinka hurjat määrät esimerkiksi 1800-luvulla käytettiin työntekoon, esimerkiksi tuotannossa ja tehtailla, niin puhutaan niin kuin tavallaan, että inhimillisesti, jos me nykyisin ehdotettaisiin tämmöisiä vanhan liiton malleja, niin silloin tulisi sanoa, että ei, ei tuossa ole järkeä, että on se muuttunut se. Uh, Työajan mä oon itse aktiivisesti puhunut sen puolesta, mutta sekin kysymys on tosi monimuotoinen sen osalta, että on jo olemassa erilaisia malleja. No mä pikkasen tavallaan tutkijana suhtaudun kriittisesti siihen, että pitäisi katsoa tosi tarkasti, miten kokonaisvalta se vaikuttaa eri toimialissa, erilaisiin töihin. Monissa työpaikoissa on jo eri, hyvin erilaisia malleja. Ehkä mä korostaisin sitä monimuotoisuutta, että me löydettäisiin monimuotoisia tapoja kiinnittyä työelämään ja se olisi tosi tärkeää että sen kehittäminen, että miten me voidaan erilaisissa elämäntilanteissa, erilaisista lähtökohdista kiinnittyä työelämään, tai sitten jos ei pysty kiinnittymään, miten me pidetään heistä, heistä huolta. Sitten, kuten me sanottiin, se työllistyminen, että sä voit, sulla voisi olla mielekästä elämää ilman työtäkin. Ja tämä pitää sanoa ääneen. Mielekäs elämä on täysin mahdollista ilman työtä. On monet asiat, jotka on mielekkäälle elämälle paljon tärkeämpiä, kuten esimerkiksi perhe ja läheiset. Tästä me ollaan varmasti kaikki samaa mieltä. Tota, mä voisin tuohon tohon yhtyä tavallaan. Öö, mä veikkaan, että siinä on semmoinen pieni, pieni juttu tuossa, niin että kuinka helposti hyväksyy tämän ajatuksen, että niin ilman työtä tai tavallaan voisi olla mielekäs elämä, elämä, kaikille. Ja mä oon miettinyt, että voiko siihen liittyä joku tämmöinen, kun ainakin mulla, niin kun itse olen valmis hyväksymään tämän ajatuksen. Sitten mä oon miettinyt, että miksi mä oon valmis hyväksyä sen. Se ehkä liittyy siihen, että mä oon aika tyytyväinen täällä mun niissä jutuissa, mitä mä teen työkseni ainakin sille suurimman osa aikaa. Ja sille niin kuin koen, että, että vaikka siellä olisi välillä jotain ikäviä juttuja, niin sitten ne on kuitenkin sen arvoisia ja tavallaan, että, että sen, sen, puolesta kannattaa täysin. Mutta jos, jos mä olisin semmoinen ihminen, joka kokee, että mä oon vähän niin kuin ajautunut tai ei suoranaisesti pakotettu, mutta kuitenkin sille ajautunut semmoisen tilan työhön, missä, mistä en hirveästi nauti ja sitten niin kuin en – ei saa sitä mitenkään ihan älyttömän suurta palkkaa. Ja sitten mä kuulen tuolla jon, jonkun sanovan, että ja sit, sit siinä tulee semmonen, mm. Siinä tulee ihmiselle semmoinen psykologinen moodi, että se tavallaan niin kuin met naimisiin sen oman kärsimyksensä kanssa silleen, että, että sä tavallaan niin koet, että niin kun, vaikka että se on ikävää, mutta sitten kuitenkin siinä on semmoinen suomalainen sisu, että minä, minä täällä uhraudun ja näin. Ja sitten se alkaa tuntua vähän ärsyttävältä, kun joku sanoo tuolla, että ilman työtäkin mielekästä elämää. Niin miten, miten tämmöiseen vastaisit. Joo, tuo on hy hyvä näkökulma, mutta mä luulen, että melkein enemmän traagista kuin sä kuvasit tuossa, niin kun mä oon itse tehnyt paljon erilaisissa, erilaisissa organisaatioista ja tavannut tosi paljon suomalaista työelämää kymmenen vuoden aikana. Ehkä yleisempää on se, että ongelma ei niin kauan että sä tekisit työtä, joka ei olisi mielekästä, vaan ne työn olosuhteet. Et mun mielestä useimmiten isompi ongelma on olosuhteissa, että tavallaan työajat, aa, huono johtaminen, näitä löytyy. Ei ole riittävää toimeentuloa suhteessa siihen tehtyyn työhön. On isompia haasteita melkeinpä kuin se, että se itsessään se työn sisällöllinen kuva. Et monet meidän työn sisällöistä on itse asiassa, olisi hyvin mielekkäitä, jos me pystytään hoitamaan näitä ulkoisia tekijöitä siinä. Ja tämä on yksi tärkeä asia miettiä siinä, että mikä sitä työn mielekkyyttä syö. Että onko se itse tekeminen vai onko ne tietyt puitteet, jonka liittyy juuri esimerkiksi palkkaukset, ne olosuhteet, mistä työskennellään. Mun oma äitini on siis siivoja. ja on stigmatisoitu työnkuva. Mun äiti itse asiassa rakasti sitä siivoustyötä, mutta hän sanoi, että monet asiat ärsytti. Huono palkka, se mitenkä siivoista puhutaan yhteiskunnassa, millä, minkälaiset tämmöiset seikat liittyy valta, tavalla tietynlaiset valtasuhteet siinä omassa työssä. Saako siivoja päättää asioistaan? Hänhän on oma, mä oon aina uskonut, että jokainen työntekijä tekee oman työnsä paras asiantuntija. Ja sen takia mä oon nähnyt, että yksi hyvä asia, mitä työelämä voitaisiin kehittää, antaa lisää valtaa työntekijöille. vähän sitä kontrollia ja sitä hierarkisuutta. Että tämmöisen haastepallon mä heitän, että puhutaanko me työelämästä vähän liian niin kurjasti, että sillä tavalla, että ne on täynnä ankeita työtehtävän kuvia. Ja sen sijaan, että jos me mietittäisi, jos me saataisiin muokata organisaatiota paremmiksi, voitaisiin muokata näitä hierarkioita, poistaa niitä, poistaa semmoisia turhaa niin kontrollia ja pystyä antamaan se mielekäs palkkio siitä työstä. Me varmaan puhuttaisiin työelämästä hyvin eri tavalla ja tämäkin on mielenkiintoinen ja poliittinen kamppailu, jossa mä toivoisin, että esimerkiksi vasemmistolaiset puolueet ottaisivat vahvempaa linjausta myös siitä, että minkälainen se työelämä voisi, se positiivinen kuva sitä työelämästä voisi olla. Ei pelkästään se, että tässä on ne epäkohdat, vaan myös se, että mikä se positiivinen tulevaisuus voisi olla. Mutta on tosi tärkeä kiinnittää huomiota siihen epäkohtiin. Epäkohtien poistaminen on usein tärkeämpää, jopa jos ne on tosi vaikeita, kuin se, että me yrittäisiin niinku saada lisää niinku tavallaan hyvää siihen tilanteeseen, joka on tavallaan jo ok. Niin sillä tavalla toi on tosi tärkeä pointti, mitä nostit Sami esille. Näetkö sä työpaikkademokratialla tässä minkälaista roolia? Mä näen siellä todella oleellisen roolia. Se on hirvittävän hyvä, koska mä kirjoitan väitöskirjaa siitä, että mä sanoisin, että ei mitään merkitystä, niin mä voisin ehkä vaihtaa aihetta. Että todellakin mä näen sen siinä, että jos me ajatellaan sitä, että oikeasti pystyisit vaikuttamaan työhön, että sulla olisi tavallaan valta kehittää sun työtä valta muokata sitä, että saisit myös mahdollisuudet, että ne tavallaan että työstä tulevat hyvät jakatus tasaisemmin, niin totta kai sitä tukee demokratia. Analogiana vuonna nähdä yhteiskunnista. Miettikää, kuinka epätasa-arvoiset yhteiskunnat oli ennen demokratisointia, että millä tavalla ennen kuin oli mahdollista, että sä pystyt oikeasti vaikuttamaan asioihin, sulla oli valtaa yhdessä toisten kanssa. Niin mun mielestä tämmöinen samanlainen niin kuin demokratian vallankumous oli se, mistä mä haaveilen työelämässä. Ja meillä on nyt jo siihen aiheita. Ja monet tutkijat esittää tämän kysymyksen, et demokraattisessa yhteiskunnassa, kuinka epädemokraattisia instituutioita meillä voi olla? Jos sanotaan niin kärjistä, että työelämä koskee kuitenkin isolla osalla kolmasosaa sun arjesta, niin voiko se – olla kuinka epädemokraattinen? Niin Mielestäni tämä on myös tämmöinen niin miljardien, miljardien eurojen kysymys ratkaistavaksi. Tähän on silleen jännä just tuossa Ronin työpaikka tuoreessa työpaikkademokratiaraportissa, niin siinä nimenomaan just ihmetellään tätä, että me – Katsotaan kuitenkin elävämme jonkunlaisessa demokratiassa, mm. mutta se demokratia jostain syystä loppuu siinä kohtaa, kun astutaan työpaikan ovesta sisään se on jännä, mitä työ, kun astutaan mikä tapahtuu. Demokratia katoaa, mikä vie yhteiskunnan pääarvoa. Sitten myös, jos me ajatellaan, että me tavallaan puhutaan niin vapaaehtoisuudesta tai innostusta, puhutaan autonomiasta hyvin saminosti esille. Ja sitten mä, mä oon huomannut itse sen, että heti kun tavallaan ihminen on normaalissa sellaista, että on tutkittukin, innostunut, haluaa tehdä asioita aktiivisesti, haluaa ottaa roolia, että ei me olla passiivisia niin kuin vastaanottajia. Mutta heti kun me mennään työpaikan sisälle, niin saattaa tapahtua se tosi monelle, että se muutut passiivisemmaksi. Onko ongelma silloin ihmisessä vai puitteessa? Mä sanoisin, että se on isosti niissä puitteissa. Meidän pitäisi luoda sellaista työelämää, jossa me oikeasti voidaan olla aktiivisia toimijoita. Teillä oli loistavia pointteja siinä alustuksessa. Ja mä oon sitä mieltä, että siellä meillä on mahdollisuus luoda motivoivempia työnkuvia, joissa ihmiset oikeasti – päättävät omista asioistaan, pääsevät kehittämään sitä työtä, jolloin sitä muodostuu innostavampi. Puhut tätä Marksin esimerkkiä, mikä on vieraannuttava työ, niin sen vastakohtahan on työ, jonka sä oikeasti omistat – sekä sen tekemisen että sen lopputuloksen, ja tätä se demokratisoiminen edistää. Tästä itse asiassa tulee vähän tangentilla mm. mieleen nyt myös se, että mä mietin tuossa työn ja sosiaaliturvan yhteensovittamista – öö, Eli nyt niin kuin yhdistetään nämä työ- ja sosiaaliturva tässä. Ja siis niin kuin tosi useasti, kun tästä työn muutoksesta – kaikesta puhutaan, niin siinä puhutaan siis prekaariuudesta. Mm. Ja siinä puhutaan sitten sellaisesta – negatiivisesta kulmasta, että se niin kuin tietää väistämättä jonkunlaista epävarmuutta toimeentuloon – ja sitten sitä kautta elämään ylipäätään. Ja jotenkin tuntuu, että tässä oli säädettömän tärkeää, – että meillä olisi jonkunlainen instrumentti tukee sitä tulotason vaihtelua. Mm. Ja – tässä ihan hakematta tulee mieleen myös perustulo, jota itse asiassa nousi, ja sen raportissa myös analysoidaan, että voisiko se olla niin kuin yksi sellainen tekijä, joka helpottaisi työpaikkojen demokratisointia. Mm. Mutta sitten toisaalta sitä perustuloa vastustetaan myöskin niin kuin osin sellaisista ihmiskuvallisista syistä, mm. että oletetaan, että sitten ihmiset nimenomaan vaan jää lepäilee laakereillaan eikä tee mitään niin sanotusti hyödyllistä. Eli tämäkin pyörii tämän saman keskustelun ympärillä. Ja sitten toisaalta, jos joku jäiskin, niin olisiko se sitten niin älyttömän iso ongelma. Että mitä ajatuksia tämä sinussa herättää? Taas tuli tosi monta kysymystä. No on niin, tuli, mä oon huono tässä. Kirjoittaa näitä ylös, mutta lähdetään sitä. Mä oon itse kannattanut perustuloa. Mä näen perustulossa tosi paljon positiivisia asioita. En näe siellä semmoisena tämmöisenä niin kaikki ongelmat ratkaisevana niin tavallaan muutoksena. Mutta siinä on paljon hyvää. Esimerkiksi juuri se, että se tavallaan millä tavalla me suhtaudutaan. Mä itse oon aina nähnyt sen, että niin kuin tavallaan se on ihmisiä, akti, ihmisten aktivointia tukeva ratkaisu. Sen osalta sehän mahdollistaa niin tavallaan sekä sen työn vastaanottamisen ja tietyllä tavalla myös siitä työstä kieltäytymisen. Että se antaa se liikkumavara ja valinnanvapautta sen osalta. Totta kai se, miten se käytännössä lähettäisiin tekemään, niin siinä on vielä isoja, isoja kysymyksiä, kuten me huomattiin näistä kokeiluista, mitä sen osalta, että sehän on, jos se haluttaisiin tehdä, se olisi kokonaisvaltainen kokeilu, miten se pitäisi toimia, ja tässä suhteessa niin kuin tavallaan mun mielestä, se vaatii tosi paljon lisätutkimusta, mutta idean tasolla mä kannatan lämpimästi perustuloa. Tuossa on mielenkiintoista, kun nostit esille tämän prekarisaatiokysymyksen. Suomessahan tätä on tutkittu paljon, esimerkiksi Tampereella on loistava työelämän tutkimuslaitos. He on nostaneet esille että suomalainen työelämä ei ole asiassa muuttunut niin paljon. Että pysyvät työsuhteet tämmöiset on yhä kuitenkin se vahvitseva. Muutos, kun digitalisaatio alkoi 2000-luvun alusta, ei ole vielä ollut niin massiivinen. Esimerkiksi Etelä-Euroopassa on ollut isompaa. Ja tässä on tietysti kyse, että onks, ollaanko me vaan siinä vaiheessa, että se kohta tulee ryminällä päälle – sen osalta, että on niin kuin tavallaan hyvä myös tiedostaa, että se mikä se tavallaan se nykyinen, nykyinen, tilanne on sen osalta. Ja myös, että tavallaan tietyt ratkaisut, mikä meillä on ollut, niin on tukenut sitä, että meillä ei matalapalkka-aloja päässyt edes muodostumaan. Että tässä on tämmöisiäkin tekijöitä, että nämä on, kun esimerkiksi näiden kanssa niin kuin ja miettii oikeita ratkaisuja tai mitä itse tukee, niin monesti huomaa, että siellä on tosi paljon vaihtoehtoja. Jos minulla ajatellaan, on turvamista, jos ansiosirron ainakin on erittäin toimiva malli sitten sitä, siinä tietyssä tilanteessa, Mulla kuten sanoin, tosi, tosi, monimuotoisia kysymyksiä, mutta perustulo osalta mun mielestä se on kannattava kokeilu. on itse kirjoittanut myös sen puolesta, haluan papereitakin siitä, ja siis, mut, niin monimutkaisia kysymyksiä. Joo, mä voisin tuohon tota, tulla myös tuohon kommentoimaan, että tässä tosi paljon niin ollaan liikkumassa selleen, Mä huomaan, että tässä salissa on pikkusen marksilaisuutta livahtanut tänne tota, podcastin äärelle sieltä sille, et, et vaikka niinku, joskus ajateltiin, että niinku, et juttu on se, niinku, se, raami, missä me nyt operoidaan, mutta semmoinen pieni livaus marksia on tullut takaisin semmoisessa niinku, muo, uudessa muodossa jotenkin siinä, että niinku, arvostettaisiin nyt, että ei, koska se ei näen, tavallaan tässä demaari-raamissahan kuitenkin on semmoinen vähän ajatus, että kaiken pitää olla aina sen työnantajan takana. Että, että, ty, että, työläinen on vapaa silloin, kun työnantaja sen mahdollistaa hänelle tai asiat ovat ikään kuin sitä työnantajasta kiinni. Ja nyt ollaan pikkusen liikkumassa siihen, että voisiko olla sitä vapautta sitä työnantajasta riippumattakin. Joo. Ikään kuin universaaleja pohjia, jotka on riippumattomia siitä, että minkälainen sun työsuhde on. Että oltaisiin ikään kuin niinkin radikaalisti liikenteessä tässä. Ja minusta tässä on niin kuin vielä oudointaan se, että siis aika monet yrittäjät itse tykkää tästä ajatuksesta, koska kuka nyt ei tykkäisi siitä, että sulla on sun kanssa työskentelemässä ihmisiä, jotka on aidosti motivoituneita tavallaan niistä tietystä. Ja tässä on mielenkiintoista, on se tavallaan se vapaus, mutta sitten toisaalta organisaatio tuo myös semmoista myös vapautta, että sun ei tarvitse huolehtia kaikesta, että on niinku turvallista, että tietyllä tavalla tämmöinen yrittäjämäisyyden lisääntyminen, siinä on hyviä puolia, se on tuottaa vapauksia, mutta se tuottaa myös, saattaa tuottaa kuormitusta siihen. Ja monesti me ollaan tehty esimerkiksi työjako, joka on hyvä esimerkiksi organisaation sisällä. Mä itse asiassa itse nautin tavallaan semmoista positiosta, että mulla on tiettyjä vapauksia, joka liittyy enemmän tämmöiseen, vitsi mä se termi, se puhua niin työllä. Me voitaisiin käyttää jotain muuta termiä. Termitkin on tosi tärkeitä, koska ne tavallaan myös sitten freimaa sitä meidän ajattelua, että mikä me esimerkiksi nähdään hyvänä. Mutta just tämmönen enemmän semmoinen työkuvasta pystyt vapaasti valitsemaan, mutta sitten se on myös autuasta, että tietyllä tavalla on asioita, jotka tulee sulle annettuna organisaation toimesta. Ja tämä on myös millä tavalla on puolustettu vahvaa sosiaalivaltiota, että tietyllä tavalla esimerkiksi sun ei tarvitse käyttää hirveästi resursseja koulutuksen tai terveydenhuollon miettimiseen, sen tai murehtimiseen, vaan valtio tuottaa sen. Ja tämä on tämä tavallaan pohjoismainen vapaus, mitä on esimerkiksi Lars Stregord puhunut. Eli se on erilaista vapausta kuin se yhdysvaltalainen vapaus, jossa todetaan vapaus on se, että itse huolehdit näistä kaikista asioista. Meillä se taas on Julkisen sektorin huolehtivaksi. Ja tämä on hyvä kysymys myös siitä työelämästä, kuinka paljon me halutaan vapauttaa mistä muodosta, ja kuinka paljon me halutaan tietynlaisia rakenteita, jotka te tavallaan tekee arjesta helppoa. Et tämän takia esimerkiksi puhutaan jos osuuskuntamallista tai muistakin tavalla järjestäytymisen muodosta. Sen ei tarvitse olla tämmöinen klassinen niin kuin osakeyhtiö tai tietynlainen yritysmalli, vaan just yritysdemokratia. Meillä löytyy uudenlaisia malleja, että saataisiin yhdistettyä näiden, kummatkin hyvät puolet semmoisia kombinaatioita, että ihminen pystyisi itse vahvasti valitsemaan, että mikä olisi minulle toimiva malli kiinnittyä. Ja tuosta voi, voi, nostaa, että tavallaan tuossa ajattelussa se vasemmiston ja oikeiston välinen ero tulee siinä, että oikeisto olisi valmis vetää ne universaalit pohjat tavallaan niin pieneksi, että, että siinä joutuu olemaan kuitenkin niin kuin ikään kuin vähän semmoisessa ikään kuin tulta perseen alla tyyppisessä positiossa. Joo. Ja vasemmistolla tässä ajatus on, että tehdä niistä sen verran leveitä, että sulla aidosti on se vapaus kieltäytyä ja aidosti vapaus ottaa. Ja, ja tässä on ehkä se perusteluhaaste, kun te ollaan huomattu, että esimerkiksi oikeistollakin on paljon tahoja tai semmoisia tahoja, jotka mun mielestä aina välillä tuntuu, että ei ne tunne kauheasti sympatiaa pienipalkkaisia ja, ja niin tiedät, tavallaan, tai duunaritaustaisia. Mä en itse halua koskaan sanoa alempi sosiaaliluokka. Se on myös sellainen käsite, josta meidän pitäisi luopua alempi sosiaaliluokka, ellei se ole niin kuin tavallaan deskriptiivinen jossakin tutkimuksessa tietyllä on esitetty jotakin tavalla ryhmittelyä. Sitä ei saisi käyttämässä julkisessa keskustelussa. Pitäisi puhua taas Weber's Keksin niin näkökulma hyvin nostaa työväenluokkaisuudesta tai duunariudesta. Niin tuon osalta, niin koska perustulohan tuotaan myös tahojen toimesta, joka, jotka ei ole kauhean niin kuin, miten sanoisin, lähtökohtaisesti mun mielestä niin pienen ihmisen puolella, jos kärjistetään ja provosoidaan vähän. Ja heillähän on juuri se, että siellä olisi sitten semmoinen pelkästään sitä pushia, että no pistetään ihmiset sitten tietyllä tavalla, että heidän on pakko hankkia sitten sitä työtä sen tavallaan perustulla lisäksi, jos sen suuruus on tietyn asteinen. Ja sitten just siinä perustulussa pitäisi olla myös se aspekti, joka liittyy siihen, että sä voit kieltäytyä työstä. Ja se on myös tärkeä oikeus, on demokraattinen oikeus kieltäytyä työstä. Ja tämä ehkä liittyy siihen, että onko kaikki työ arvokasta. No jos kaikki työ olisi arvokasta, se antaisi meille ehkä niin kuin vipuvartta siihen, että pakottaa ihmisiä työhön. Musta se kuulostaa kammottavalta. Että se on just tämmöinen vähän niin kuin, jos sanon Arbet McFry-tyylinen ajatus. Joo, hei nyt alkaa mennä vähän, vähän synkäksi tämä meidän keskustelu ja tämä meidän podcastin teema oli kuitenkin. <käsittää> Mä pahoittelen tuon <käsittää> tälle tälle tota, jo, jo, synkille. Joo, ei, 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 ei siis totta kai tätäkin niin kuin tässä meidän jutussa on mukana. Mutta tota, tehdään seuraavaksi tämmöinen pieni mielikuvitusleikki. Eli Reima lähtee nyt 2030-luvulle tulevaisuuden Suomen työelämää – jos 2030 tuntuu liian nopeasti tulevan, niin sitten voidaan, sä voit myös päättää jonkun toisen vuosikymmenen. Mutta kuitenkin silleen tässä meidän elinjään aikana niin kuin saavutettavissa oleva tulevaisuus ja työelämän trendit, ne kaikki mitkä niin kuin, ne liikkuu niin kuin, ikään kuin omalla painollaan myös, mutta sitten me myös vaikutetaan niihin tietoisesti. Ja jos me voitaisiin olettaa, että me aidosti pystytään niin kuin, muuttaa ja kääntää sitä suuntaa niihin positiivisiin, positiivisen päin, niin miltä se näyttäisi se tulevaisuuden työelämä, miltä se tuntuisi, millaista mun elämä olisi semmoisessa niin työelämässä Suomessa? Yes. Mä itse tehnyt tulevaisuudessa että ensimmäisen valinnan tässä on 2050, koska 2030 tulee niin, luku tulee niin nopeasti. Silloin mä oon 69-vuotias ja kymmenen vuotta eläkeikään Se oli, oli kauhuskena. katsotaan sitä positiivista sen osalta. Okei, okay, mä näkisin, että semmoiset tietyt, tota, sehän rakentuu se tulevaisuus aina nykyhetkestä käsin. Mitkä nykyisi, nykyisyydessä olevat niin kuin kehityskulut, mä toivoisin, että ne vahvistuisi. No yksi olisi just tämmöinen, jos me ajatellaan, että aikoinaan työ, työelämä puhuttu paljon semmoisen mekanistisen malliin ja tietynlaiseen kontrollimalliin, niin siitä me ollaan luopua. Niin yhä enemmän se tavallaan me puhuttaisiin, ei niin hierarkiat on vähentyneet työelämässä – että ihmiset pystyy, työntekijöillä on vahva valta omaan tekemiseensä, sen määrittelyyn. Työntekijöillä on vahva omistajuus omasta työstä. Tämä näkisin todella tärkeänä. Tätä tietysti tukee semmoiset instituutiolliset ratkaisut. Mä toivoisin, että työelämä demokratia on vahvistunut. Mä toivoisin, että monimuotoisuus, että tätähän me ollaan puhuttu tässä, että meillä ei voi olla vain yhtä sapluna. Meillä on myös tässä neljä erilaista ihmistä, jotka mä luulen, että me kaikki halutaan kiinnittyä työelämään vähän eri tavalla. Ja se riippuu myös hetkistä. Esimerkiksi mulla tällä hetkellä on ruhka ruuhkavuodet päällä pieni lapsi kotona, me ollaan jaettu tasa vanhemmuus ja on se pirun haastavaa, kun sä teet siinä niin kuin myös yrität täyspäiväisesti, panostaa uraan. Niin kyllä mä tässä mietin, että onko meillä sellaista kulttuuria, jossa oikeasti todetaan, että hei, jos sulla on niin kuin, tavallaan pienen lapsen aikaa nyt elämässä. Ne lapset on kerran elämässä pieniä, niin silloin todettaessa, että tämmöisessä hetkessä sun oikeasti pitäisi ottaa siitä tavallaan alentaa sitä vaatimuksia, odotuksia työelämältä, tämmöistä vastaavaa, mutta tähän pitäisi löydä myös puitteet, jotka tukisivat sitä. Eli mä näkisin tämmöisen monimuotoisuuden vahvistamisen tosi tärkeänä, että ihmiset pystyisivät omista lähtökohdista, erilaisista lähtökohdista kiinnittymään työelämään itselle sopivalla tavalla. Ja sitten kyllä mä toivoisin tiettyä semmoista, että tuo tajuttaisiin tavallaan, kun me eletään yhteiskunnassa ja tavallaan yhteisössä. Ja jos mä ajattelen esimerkiksi sosialismiakin, socialhan on se kantasana, että se ymmärrys siitä, että se edellyttää jokaiselta, että me halutaan yhdessä rakentaa, rakentaa sitä. Jokainen niin kuin omista lähtökohdistaan käsin. Niin mä kokisin, että kyllä tämmöisen niin kuin tavallaan yhteisöllisyyden merkitys tulisi korostua myös siinä työelämässä. Työelämä yhä ymmärretään että se enemmän vahvasti, kuinka yhteiskunnallinen poliittinen asia työelämä on. Mikä? Elina nostit esille siinä, että, tavallaan, että, kuinka outoa se on, että niin kuin tavallaan se, me ajatellaan työelämää nykyisin jotenkin tosi omalakisena todellisuutena verrattuna sitten siihen muuhun yhteiskuntaan, niin tästä oltaisiin päästy eroon. En mä tiedä, kuinka hyvältä tämä mun messiaaninen tota, näkökulma, halutaanko vielä jotain täsmennystä johonkin tiettyihin kohtiin onko se tullut ilmastojuttujen kanssa tota, kuin paljon uudistuksia? Todella hyvä, koska tämä on hyvä muistaa. Mä omassa kirjassani. sanoin, että suurimmat asiat, tulee muokkaamaan meidän työelämää tulevaisuudessa, on kysymys, joka liittyy varallisuuden jakoon, omaisuuksien jakoon ja toinen on ilmastonmuutos. Ja kyllä mä toivoisin, että tätä kautta, kun me puhuttiin työelämän leppoista, missä mun oma haave olisi, että me pystyttäisiin tietyllä tavalla meidän niin kuin, tavallaan turhaa kulutusta ja semmoista niin elintasofetissiä, jos käytetään tällaista, sitä tarkastelemaan kriittisesti ja pystyttäisiin sitten miettimään, että kuinka kuinka me tavallaan saata se työ ja se tavallaan meidän tavan tekemät, tekemät niinku tavallaan tekemät, asiat, jotka liittyy siihen mihin tahansa tuotantoon tai palveluihin, että ne olisi paremmin sopusoinnussa sitten ympäristön kanssa. Ja tämä olisi varmasti yksi sellainen juttu, että kyllä mä toivoisin esimerkiksi, että kun jos jos se Reima on silloin vielä työelämässä, filosofithan kuolee työpöydän ääreen, se on meidän perinne sen osalta, niin että hänellä olisi myös paljon sitten tavalla, että hän pystyy siinä vaiheessa esimerkiksi käyttämään paljon aikaa myös niin kuin omaan, omaan vapaa-aikaan, harrastuksiin, jopa sillä tavalla, että olisi niin kuin useita erilaisia niin kuin työnkuvan yhdistämme. Tähän on Marks ja Marksin ajatus on, että aamulla puutarhuri, illalla kirjailija, mitä esimerkkejä hän on käyttänyt. Minusta se kuulostaa ihanalta. Mä kans rakastaisin tätä tätä ajatusta. Sitten vaan se, kun se käytännössä toteutetaan ilman, että tapahtuisi työuupumusta, on se, mitä tässä niin työn kehittäjänä mietin ihan karusti sen osalta. Mutta näen kyllä, se, se ilmastonmuutos on tosi tärkeä kysymys, että kuinka me luodaan työelämä, joka ei kuluta niitä meidän oleellisimpia resursseja, mitä meiltä löytyy sekä ympäristöä että niitä inhimillisiä resursseja. Kiitoksia. Olisiko sitten tota vähitellen aika siirtyä meidän seuraavan vieraan puoleen, tota Elina? Ei minä introan tämän, sorry. <lipäätä> Leikataan toi. Eli Katja Eri Ylisiurua on Vasemmistoliiton kaupungin valtuutettu kirkkonummella, yrittäjä, valmennus- ja markkinointijohtaja. Menikö nämä suurin piirtein oikein? Oho, no niin. Meillä ei mennyt oikeasti nämä esittelyt tänään putkeen. Mutta mut sen verran tuossa esittelyssä taisi kuitenkin olla oikein, oikein, että oot yrittäjä. Ja tämä on tosiaan se, minkä mä nyt ensimmäisenä haluan tästä sitten tietysti nostaa. Eli Eli sä oot sekä yrittäjä, että sä oot aktiivinen vasemmistoliiton toimija ja nyt esimerkiksi tätä nauhoitettaessa meillä on kuntavaalit vielä edessä ja sä oot, äh, anteeksi, kuntavaalit, eduskuntavaalit, niin olet niissä ehdolla ja Ihmisillä on jotenkin tosi vahvana sellainen mielikuva, että vasemmistolaisuus ja yrittäjyys nyt vaan niin kuin ei sovi mitenkään yhteen. Vaikka tosiasiassahan meillä on ollut puolueessa tosi paljon mukana yrittäjiä ja, ja Vassille on tehty siis jo yli kymmenen vuotta sitten myös pienyrittäjäohjelma. Ja miten sä sitten kuvailisit tämän yhdistelmän, eli millaista voisi olla vasemmistolainen yrittäjyys? Ei mä tuossa äsken sanoi, että aamulla puutarhuria illalla kirjailija, niin mä oon itse vähän sen, että mä oon aamulla yrittäjä, päivällä opiskelija ja illalla sitten politiikko. Eli ehkä se yrittäjyys on semmoista niin kuin oman vapauden ja sen, että pystyy tekemään muutakin, niin mahdollistaa tosi paljon sitä verrattuna sitten palkkatyöhön, josta on nyt opintovapaalla. Mutta ehkä miten mä itse näen vasemmistolaista yrittäjyyttä, niin ihan käytännössä meillä siis on todella paljon yrittäjiä, mutta aika paljon semmoisia niin yksin yrittäjiä, pienyrittäjiä. Moni on osuuskunnassa toiminimellä, mutta itselläkin on osakeyhtiö. Ja se oli hauska, me oltiin risteilyllä nyt ja Uudenmaan ehdokkaat kokoontuivat sinne saman katon alle vähän keskustelemaan, että minkälaisia ehdokkaita meillä on ja kaikki oli silleen, että minä olen yrittäjä, olen ajatellut kampanjoida tällä, niin me huomattiin, että itse asiassa siinä on käynyt aika iso inflaatio. Eli se ei ole mitenkään poikkeuksellista, ainakaan nyt näissä vaaleissa. Eli on ihan rakennusalalta porukkaa, kulttuuri- taidealat on totta kai tosi iso juttu ja itse on markkinointialalla. Mutta sitten ehkä semmoiseen niin kuin filosofisempaan puoleen sitä, että, että minkälaista on vasemmistolainen yrittäjyys, niin mä näen, että – se on meille toimeentulon lähde ja se on varmasti se niin kuin ensimmäinen asia, mikä siinä pakostikin on, mutta monille se on myös tapa jotenkin käyttää niitä tietenkin omia taitoja ja osaamista muiden hyväksi. Eli harvempi, ehkä sellainen pääomasijoittaminen ei, ei tule ensimmäisenä mieleen vasemmistolaisten yrittäjyydestä, vaan se, että se – Ehkä yksin yrittäjänä tai tämmöisessä pienessä yrityksessä koittaa niin kuin palvella sitä omaa yhteisöä. Itse on tosi onnellinen, että mä olen päässyt tekemään just ehkä tämmöisten niin yhdistys- ja vasemmistohenkisten tahojen kanssa paljon yhteistyötä, mikä on tosi ihanaa, koska silloin pystyn samalla edistämään semmoisia poliittisia tavoitteita, mitä muutenkin mulla on. Mutta ehkä, ehkä muuten, mikä meidän toimintaa leimaa yrittäjinä, niin mole, monilla on niin kuin joku yhteiskunnallinen pohjavire – just tässä hommassa. Eli ää, pyritään siihen, että se on niin kuin monelta kantilta kestävää sekä sosiaalisesti – että sitten ympäristön kannalta ja myöskin tietenkin taloudelliselta kannalta. Mutta ää, ehkä, ehkä se, että miten me ollaan – sitten päädytty yrittäjiksi ja miten ehkä vasemmistolaiseksi yrittäjäksi ylipäätään niin ihmiset lähtee, niin osallahan – se on valitettavasti myös se pakko. Eli no, toiset on perinnyt jonkun mummon vanhan yrityksen ja toisilla sitten taas – jos otetaan nyt nämä perusesimerkit, Voltit ja Foodorat, niin silloin tavallaan ei edes tarjota mahdollisuutta – työllistyä yrittäjänä, ää, työntekijänä, vaan silloin tavallaan oletetaan, että teet, teet yrityksen kautta, kautta hommia. Joo, tuossa tota, olikin just tosi hyvin niin kuin vähän, vähän sitä sellaista, että niin kuin tässä kun tästä yrittäjyydestä puhutaan, – niin pitää aina erottaa toistaan tämä tämmöinen ihan selkeästi, niin kuin, että ihmiset – jotka haluaa olla yrittäjä, jolla on semmoinen ihan selkeästi näkee, että niissä se oma juttu ja sitten tämmöinen vähän niin kuin pseudo, pseudoyrittäjyys, missä sitten, ja se pseudo tulee siitä, että näillä ei ole kuitenkaan oikeasti niin kuin vaikka päätösvaltaa esimerkiksi vaikka, niitä, vaikka voitoista tai mistään niin kuin mitä se voi tuottaa tai mistään säännöistä, että millä siellä pelataan. Että, tota, mut joo, Semmoinen käsite kuin yhteiskunnallinen yrittäjyys. Onko tuttu? Se, sulla tuli jotenkin tuo yhteiskunnallisuus siellä niiden niin vasemmistolaisten yrittäjien toiminnassa mukana, mutta siis tämähän on siis ihan semmoinen virallinen käsite. Ja esimerkiksi arvoliitto, joka on tällainen yhteiskunnallisten yritysten yhdistys, niin tota, edistää näitä, näitä asioita. Joo, on tuttu ehkä itse, kun tekee markkinoinnin puolella hommia, niin sieltä ehkä, ehkä tämä niin yritysten markkinointiin liittyen on tuttu. Et tässä ehkä keskustelussa pitää erottaa se, että mikä on yhteiskunnallinen yritys niin, että miten se näkyy kuluttajalle – ja miten se sitten ehkä näin niin filosofisessa mielessä toimii, että et ei pidä sekoittaa siihen yhteiskunnallinen yritysmerkkiin, – jota Suomalaisen Työn liitto sitten promoaa. Mutta ähm, – Mä jotenkin lähtisin miettimään sitä, että, että kun se yhteiskunnallisen yrityksen tavallaan määritelmä on nimenomaan se, että se tuottaa niin kun jotain arvoa muuta kuin sitä taloudellista hyvää omistajille, että se on se niin prioriteetti. Niin vähän ehkä samoja kysymyksiä, mitä tuossa äskeisessä haastattelussa teillä oli, että mikä se arvo on, mitä tuotetaan. Ja siitä mä lähdin pohtimaan jotenkin semmoista kelaa, että voiko yhteiskunnallinen yritys olla sellainen, joka tuottaa vaikka – jotain todella edelläkävijä, vaikka sosiaalityön palvelu, joka ratkaisee kun nyt on vaikka puhuttu paljon tästä nuorisorikollisuudesta. Heillä on joku timmiratkaisu siihen, he tekevät sille pientä voittoa ja laittaa rahaa sen palvelun kehittämiseen, mutta jos samaan aikaan he polkee vaikka työntekijöiden oikeuksia, vaikka työpaikkademokratiaa, niin voiko se silti olla aidosti yhteiskunnallinen yritys? Tämä on niinku iso kela, että mä itse jotenkin määrittelisin yhteiskunnallisen yrityksen semmosena, että sen lisäksi, että se ratkaisee jotain haastetta, mikä meillä yhteiskunnassa on, ja ehkä omien niinku, arvojen näkökulmasta vie maailmaa vasemmistolaisempaan suuntaan, mutta pitää niinku, pitää sekä talous- että ympäristö- että sosiaalinen puoli samaan aikaan niinku, hyvässä vireessä. Tässä tavallaan on no, tätä jo aika monta kertaa tässä sivunnukkin, mutta mä mietin sitä, että Aika useasti työstä ja yrittäjyydestä puhutaan vähän niin kuin erillisinä kategorioina, vaikka tosiasiassa, kuten sä näistä vasemmistolaisista yrittäjistä puhuessas, niin mainitsit, niin tosiasiassa ihan hirveän iso osa yrittäjistä Suomessa työllistää lähinnä itsensä, Et eikä se ero sit niin kuin loppujen lopuksi siihen palkansaajuuteen on niin kamalan valtava mm, verrattuna siis joihinkin suuryritysten omistajiin – että siis tässä on niin kuin, tavallaan tässä keskustelussa useasti myös vähän semmoinen ongelma, että se kaikki yritystoiminta niputetaan yhteensä ja se nähdään ikään kuin, niin kuin kaikki jotenkin sisäisesti samanlaisena. et, et voisiko jotenkin ajatella sitten, että vasemmistolaisella ajattelulla olisi hyödyllistä nimenomaan korostaa just sitä pienyrittäjyyttä, osuuskuntia, freelancereita ja tavallaan sitten ottaa heidät jollain tasolla työväen piiriin. Että korostaa, korostaa sitä heidän niin kuin, tavallaan luonnettaan työtä tekevänä kansanosana. Kyllä, mä oon itsekin koittanut näissä vaaleissa tosi paljon tuoda sitä esiin, että, et meillä on niin kuin saman tapaan kuin meillä on eritason tason työntekijöitä. Että meillä on niitä, jotka itse voi niin määritellä, että mihin firmaan menee, paljonko haluaa palkkaa, koska he on niin haluttuja työntekijöitä. Ja sitten on niitä, joista on ylitarjontaa ja työtä ei meidän löytyä tai on osatyökykyinen, niin samaan tapaan meillä on erilaisia yrityksiä. Eli on isoja pörssiyhtiöitä, jotka toki tuottaa yleensä uudenlaisia ratkaisuja. Esimerkiksi mietitään biopolttoaineita ja muuten energiasektoria varsinkin. Mutta sitten meillä on semmoisia pieniä pieniä yrittäjiä, yrityksiä, jotka sitten ehkä tekee jotain perusduunia tai yrittää pienillä resursseilla saada jotain aikaa. Ja nämä on niin todella eri maailmaa. Mä olen itse tällä hetkellä pörssiyrityksestä juurikin opintovapaalla ja pidän omaa pikku yhden hengen yritystä, niin ei, ei niistä voi niin puhua samassa lauseessa. Ja jos otetaan niin pari esimerkkiä, niin esimerkiksi tämä osinkoverohuojennus, mitä nyt esimerkiksi Vasemmistoliitto vaaleissa ajaa – on semmoinen, mikä ei niinku juurikaan koske yksin yksinyrittäjiä, joista suurin osa on pienituloisia tai edes pieniä yrityksiä, koska silloin vaaditaan, että siellä pohjalla on sitä pääomaa, että sitä huojennusta voi saada veroista. Ja sitten toisena esimerkkinä taas, että kun puhutaan niinku yrittäjän toimeentulosta, niin siinä on taas iso ero siinä, että, että jotain, pidät omaa vaikka parturikampaamoa tai ravintolaa, jolloin todennäköisemmin se hyöty paljon enemmän vaikkapa perustulosta kuin se, että jos meillä on ammattimaisia sijoittajia, joiden tavallaan se oma yritystoiminta on sitä, että pääoma kiertää, jolloin välttämättä joku perustulo, niin se on ihan niin kuin pikkurahoja verrattuna siihen, että minkälaisia rahoja siellä sitten pääomissa liikkuu. Mitä sä näet ammattiyhdistysliikkeen roolin tässä keskustelussa? Tämä on niin kuin mun mielestä hirveän tärkeä kysymys, varsinkin kun puhutaan nyt siitä, että tarvitaanko me vaikka Suomeen työn, ulkomaisia työntekijöitä. Mä itse näen sillä tavalla, että, että monilla aloilla, just tämmöisillä niin duunarialoilla, mietitään rakennusalaa, kauneudenhoitoala varmasti yksi, mistä ei ole paljon puhuttu, ravintola -ala. niin meillä on paljon ulkomaista työvoimaa, jotka on nimenomaan tämmöistä niin ei tempputyöllistettyä, mutta niin kuin, työtä tavallaan piilotettu tettu niin, että he on yrittäjinä, jolloin he saavat siitä ehkäpä vähemmän rahaa kuin se, että heidät olisi palkattu sinne yritykseen. Ja tämähän on sitten suomalaisille työntekijöille tai Suomessa töissä oleville erittäin huono asia, koska silloin nämä tavallaan pakko, pakko yritet, yrittäjyyteen pakotetut ihmiset, jotka sitten Suomessa näitä duunarityötä tekee, niin laskee myös niin kuin heidän palkkatasoa. Eli tavallaan ei tule sellaista painetta, että, että, pitäisi sitten yritysten työllistää niitä ihmisiä, kun he saa niin kuin yrittäjinä halvalla. Ja ehkä sen takia otin tähän just tämän niin kuin ulkomaisen työvoiman käytön, koska se on ihan fakta. Meillä on niin kuin tiedossa, että esimerkiksi just nämä ruokalähetit, paljon kauneudenhoitoalalla, meillä on nepalilaisia kokkeja otettu tänne myöskin niin kuin yrittäjyysnimissä ja työolot on ollut mitä hirveimmät. Mutta se on työnantajalle edullisempaa kuin palkata sitten ihminen siihen tilalle. Tähän väliin nostaisin. tuo, tuosta tuo analyysi tuo todella hyvin ilmi sen, että miten hinnat on myös semmoinen olennainen osa tätä keskustelua. Me ei voida oikeastaan tavallaan, että jos me halutaan vaatii jotain reilua yrittäjyyttä, niin sitten meidän pitäisi vähän niin kuin niellä sekin, että ei ne hinnat nyt voi olla vaan koko ajan halvempia ja halvempia. Että tai, tai, silleen, mä, mä, en ymmärrä, miten toi matikka voisi, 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 toimia sitten, että meillä on jonkin verran semmoista hintapopulismia on, että halvat hinnat on niin kansan hyvää, vaikka sitten niin jos laskee yhtään pidemmälle, niin kyllä mm. nyt selvää on, että joku siellä – loppupäädyssä häviää. Kyllä, ja tämä on niin kuin tosi vaikea kysymys niin kuin siinä mielessä, että meillä on paljon pienitulosimpia ihmisiä, jotka joilla ei niin – yksinkertaisesti ole varaa ostaa kallista, vaikka periaatteessa se menee niin, että yhteiskunnalla ei olisi varaa – ostaa halpaa. Eli tässä tulee tämä ristiriita. Mutta ää, mä niin kuin itse näen tämän semmoisena ilmiönä, että, että me pystytään niin kuin kuitenkin – verotuksella ohjaamaan ja erilaisilla tukimekanismeilla sitä tuotantoa siihen, että tavallaan se tuotanto olisi – kestävämpää. Ja ehkä nyt on juurikin keskitytty enemmän siihen, että se olisi niinku ekologisesti kestävää, mutta kyllä meidän pitäisi tarkastella myös sitä, että pitäisikö vaikkapa toiminimi-yrittäjyyden kautta puuttua siihen, että mikä on se heille maksettava korvaus tai ää, niinku tavallaan tehdä enemmän valvontaa yrityksissä nimenomaan tämän suhteen. Mutta se on kyllä, tämä on tosi iso haaste, koska kyllä mä ymmärrän sen, että jos sä ostat leipomolta leipää, Kyllä, sä vertailet, että jos sulla on rahaa viikossa vaikka 20 ruokaa, niin se silloin me ostaa jotain leipää. Silloin sä otat sitä edullisinta. Ja se on semmoinen, mikä on niin kuin valtion tehtävä miettiä, että mit, miten se ratkaistaan. Mutta tämä on tosi iso kysymys. Kyllä olen itsekin tätä miettinyt. Että esimerkiksi, kun mikä tämä puhelimerkki oli, joka alkoi äh, miettiä, että, että olisi semmoinen puhelin, johon vaihdetaan niin osia vaan. Että ei tarvitse ostaa uutta puhelinta kerralla. Että ihanaa, kestävää, ei tarvitse niin joka kerta ottaa uusiksi, uusiksi kaikkea. Mutta valitettavasti se on liian kallista, hankalaa, monimutkaista. Ihmiset ei lähtenyt siihen mukaan, vaan mieluummin ollaan tässä kertakäyttökulttuurissa. Mä no, kommentoin sitä, että se on mielenkiintoista miettiä myös, jos meillä on matalapalkka aloja on tämmöistä pakko kun siitä tulee kun tiettyä hyötyä, kuka ne hyödyt kerää mm. sitten sen osalta. Että tavallaan tämä on myös se kysymys, että mitenkä ne oikeasti ne jaetaan ne hyödyt niille, joille se kuuluu. Mm -hmm, kyllä. Tämä on ehkä semmoinen, mitä mä niin en ymmärrä, että kun työn pitäisi tuottaa hyvää yhteiskunnalle, niin minkä takia se työn hyöty yleensä paluu omistajille? Niin. Ja ainakin niin kuin pää, pääoman kontekstissa, että jos siellä on pääomaa kiinni, niin tota, sehän tuottaa siihen aina sen niin tarpeen tota, ö, laskea sitä työntekijälle menevää määrää ja nostaa sitä määrää, mikä jää yli. Sitten sit siihen vielä liittyy tämmöinen jännä pääoma ja velka, on siinä mielessä tosi erilaisia. Että pääoma on semmoinen, että sijoittaja tulee sulle antaa rahaa periaatteessa. Alussa se on kivaa, kun sä vähän, vähän aikaa päästä sillä rahalla tekemään kaikille keisiä asioita, mutta sitten se on loppu, iästä ajasta sen jälkeen se pääoma on niskassa ja vaatii sitä toimintaa niin kuin kasvamaan ja kasvamaan ja koko ajan ekspansioitumaan velkausperiaatteessa silleen helpompaa, että sitten kun se on kerran maksettu, niin sitten se tavallaan ei ole enää mitään syytä niin kuin sen jälkeen niin kuin ekspansioituu vielä, vielä suuremmaksi. Et mulle, mä olen siis itse osuuskunta tota, tällaisessa videotuotanto-osuuskunnassa ja olin puheenjohtajana siellä tosi pitkään sellaisessa tavallaan vähän niin kuin johto, johtajamaissa asemassa, vaikka se mun olikin semmoista, koitin kovasti fasilitoida ja saada muut olemaan itsensä johtajia myös välillä. Ja siinä se tuli jotenkin mulle todella selväksi tämä niin kuin, että jos sulla ei ole pääomaa, niin minkälaiseksi se muuttuu sen työskentely ja miten nämä kaikki vasemmiston tyypilliset vastakkainasettelut muuttuu tosi erilaisiksi, kun sieltä häviää se pääoma sieltä taustalta, koska sitten niin mä huomaan siinä myös, että niin kun, sit, niin kun, jos mä laskutan jotain asiakasta, niin jos ei se siellä ole se reilu se summa, niin ei sitten myöskään työntekijälle ole se reilu se palkkio. Ja jos markkinoiden niin kun, insentiivi on rakennettu sitä kohti, että tavallaan on raised to the bottom, eli niin kuin halvemmalla ja skaalattavissa olevammalla tavallaan niin kuin sillä voittaa, niin <coughs> eikä sillä, että niin kuin jotenkin katsottaisiin sitä laatua tai työllistämistä tai mitään tämmöisiä asioita, niin kyllä se vähän, vähän hankalaksi muodostuu. Olen, olen tosi paljon näitä asioita pohtinut ja en tiedä vieläkään, onko semmoista täydellistä ratkaisua keksinyt, että mikä, mikä sitten olisi, mutta. Joo, että on, niin nykyään ollaan menossa liiketoimintamalleissa todella paljon enemmän siihen semmoiseen just alustatalouteen ja skaalattaviin malleihin, mikä tuo sitten aina sitä ongelmaa, että nytkin on paljon ollut keskustelua siitä, että onko meillä kohta enää tämmöisiä niin pieniä yrityksiä olemassakaan, että kun kaikki menee niin kun isojen toimijoiden alle. et, et jos niin kun, just puhutaan tämmöisistä niin rakennusliikkeistä ja ää, ihan perus vaikkapa ää, nämä isot terveysjätit ottaa kaikki sotepalvelut itselleen, niin pystyykö enää niin kuin työllistämään itseään, koska silloin ne omat kulut, jos sä mietit yrittäjänä, sulla pitää olla todennäköisesti verkkosivut, jotain asiakashallintajärjestelmiä, välineitä, millä sä teet sitä työtä, ehkä auto, puhelin, kaikkea. Ja silloin kun sä et tee työtä, niin ne on tavallaan niin kuin ne kuluttaa rahaa, mutta ovat levossa siellä. Mutta isommilla firmoilla on sitten tavallaan mahdollisuus käyttää niitä samoja tuotannon tekijöitä niin vaikkapa kellon ympäri, jos, jos niin niikseen on. Ja silloin se on kustannustehokkaampaa. Mutta mikä vaikutus sillä on sitten tavallaan sille pääomalle on se, että kun se kaikki pyörii sen ison firman sisällä, niin ne – Hyödyt tavallaan valuu siellä taloudelliset hyödyt ylöspäin sinne niin johtoportaaseen ja omistajiin päin, kun taas sillä yksityisyrittäjällä tai ehkä pienyrityksellä ne niin kuin jakautuu yleensä tasaisemmin tässä on se haaste, että jos meidän nykyinen malli ajattelee, että työelämä on jotenkin erillistä politiikasta, niin me ei voida puuttua tähän. Ja yksi ajatus, mitä mä oon tässä pohtunut paljon, että millä tavalla yhteiskunta, me voitaisiin poliittisesti auttaa sitä, että olisi helpompaa pienillä yrityksillä. Miten me voitaisiin opa tukea demokraattisia yrityksiä? Jos me mietitään, miten nämä pääomat ja kuinka nämä yritykset on luotu, ne on aina ollut kytköksiä poliittisiin valtatekijöihin. Ne omaisuudet, mitä on kerätty, että tässä samalla, joiden pohjalle perustuu nykyiset tulojaot, niin ne on perustuneet paljon poliittiseen valta-asemaan ei se ole Totta kai siellä on ollut osaamista, innovaatioita, näitä asioita on, mutta on siellä ollut myös vallankäyttöä, vallan keskittymistä, paljon esimerkiksi omaisuuksia, mitä on kertynyt länsimaihin, on perustunut kolonialismiin, kaikkeen tämmöiseen, historiallisiin vääryyksiin, niin mun mielestä olisi mielenkiintoista jos aktiivisemman rooli siinä, kuinka me tuetaan pienempiä yrityksiä, kuinka me mietimme, että demokraattisia yrityksiä, että otettaisiin, että tämä on malli, jota me halutaan yhteiskunnassa eri, edistää, nyt tuetaan sitä. Ja kyllä täytyy niin kuin lisätä se, että kyllähän meidän verojärjestelmä kaipaa todella kipeästi uudistuksia, jos me halutaan taloudellista eriarvoisuutta purkaa, koska jos miettii 90-luvun 93 muistaakseni niin tuli verouudistus, jolloin nimenomaan niin kuin ansiotulot eriytettiin pääomatuloista. Ja sen jälkeen se railo on revennyt sen välille, että mitä niin kuin työntekijänä tienaa versus se, että mitä jos olet pääomasijoittaja, niin mitä sä tienaat. Mutta tämä on niin kuin Tämä on jännä, kun tätä aina perustellaan sille, että no sitten kaikki rikkaat muuttavat pois Suomesta ja vievät pääomat mennessään – niin me ei saada enää investointeja, jos me vaikka siirrettäisiin progressiiviseksi pääomatuloverotus. Mutta se, sepä on jännä, että – Siinä keskustelussa ei yleensäkään puhuta siitä, että niiden ihmisten perheet on täällä, niiden suvut on täällä, niiden omaisuus on jo täällä. He eivät välttämättä osaa muita kieliä, ehkä jotain englantia. Et, et mikä heitä houkuttaisi? Niin kuin, täytyy olla aika kylmä, bisnesorientoitunut ihminen, jos haluaa niin kuin, lähteä koko maasta ja viedä kaiken mennessään ja niin kuin, muuttaa koko suvun ja perheen elinolosuhteet sen takia, että me esimerkiksi hieman muutettaisiin verotusta tässä on myös niin se, että tästä puhutaan myös muissa konteksteissa näistä niin kuin erilaisista vetovoimatekijöistä ja muista vastaavista, niin se keskustelu menee useasti niin kuin todella kummalliseksi, kun tosiasiassa niin kuin tosiasiassa se, että minkä takia ihmiset haluaa olla ja toimia Suomessa, niin on esimerkiksi se, että meillä on täällä kuitenkin olemassa niin kuin työlainsäädäntöä ja, ja tota, kuitenkin niin kuin jonkunasteinen hyvinvointivaltio ja niin edespäin että, että niin kuin muuttamalla täältä pois, niin samalla saattaa menettää jotain sellaisia asioita, joita arvostaa, jotka ei välttämättä liity sitten niin kuin siihen näihin verotuskysymyksiin yhtään mitenkään. Ja kansainvälisessä vertailussa mun mukaan niin on todettu, että Suomessa on erittäin hyvä yrittää itse asiassa yllättävänkin helppoa, että se tavallaan tämä on usein niin kuin tavallaan, mun isäni sanoi aina, no nyt mä taas seitä näitä juttuja, että maanviljelijät valittavat joka kerta, aina kaikista asioista. Se on vähän sama juttu, että tuntuu, että niin kuin aina että myös tulee se, että nousteita esille ne epäkohdat ja tavallaan mikä itseään niin hankaloittaa. Se on ehkä jopa hyötykin tavallaan, että jos, jos olet hyvä yrittäjä, niin fokusoidut siihen omaan tekemiseen. Se auttaa sua siinä. Mutta sitten oleellista, jos me puhutaan yhteiskunnan kehittämisessä, sä et voi vaan fokusoitua omaan näkökulmaan, vaan pitää katsoa kokonaisuutta. Ja mun tämäkin on tärkeää se ymmärtää, että jos esimerkiksi kuinka hyviä asioita Suomessa on, kenellä taas, joka täällä asuu, turvallinen ympäristö, aa, monet asiat on siis ihan maailman parhaita, kuten tiedätte, on näitä on mitattu. Ja tämä ei tämä tule ilmatteeksi. Tähän pitää investoida myös tähän. Ja tiedostaa, että sitten kun sä pistät ne rahat, sä saat sille vastin, että ajatus olisi, että voisi vaan saada kaiken tai kaiken muun hyvän ja kaikki mahdolliset niin, kuin, niin, kuin, niin, kuin niin paljon rahaa itselle kuin vain on, niin se on täysin kestämätön yhdistelmä. Pelialahan niin kuin on sitä, sitä jännä, että siitähän on siis uutisen arvoisen asia, että he maksavat veronsa niin kuin ihan normaalisti. <laughs> se, on tietysti jännä, mutta mä oon niin kuin miettinyt, että mistä se johtuu, koska siinä on ihan niin kuin musta aika myös siihen niin kuin ihan, ihan, alaankin liittyvä, semmoisen sen alan henkeen liittyvä tämmöinen juttu, että ne tyypit, jotka siellä pelialalla on ollut, ne on ehkä ollut vanhempiensa autotallissa tai jossain alussa niinku fiilistelemässä niitä pelejä sille harrastuksena ja sitten ne on jossain vaiheessa lähtenyt niin kuin isosti brekkaa ja ne on todella kiitollisia siitä, että Suomen sosiaalijärjestelmä järjestelmä ymmärsi heitä silloin, kun he olivat vielä tota siellä autotallissa tekemässä jotain pientä ja niin sit, koska ne tyypit vaikka, vaikka peliala niin kuin tuottaakin nykyään tosi paljon rahaa, niin – kyllä sieltä silti, niin kun, siis on siellä semmoisia tosi niin bisnestyyppejä myös, mutta yleensä niissä tiimeissä on kyllä joku tosi niin design-tyyppi, joka on siellä tekemässä niin kun, tavallaan niin kun, omaa juttua ja se, se sitä kiinnostaa niin kun, tehdä, tehdä, sitä peli ja näin poispäin. Mutta jos sit jos sä oot semmoinen tyyppi, että jos se ala on niin kuitenkin semmoinen, että siinä ei ole mitään tuommoista elementtiä, siinä ei ole mitään, niin kun, että se raha ei ikinä muutu välineeksi jollekin aselle, joka olisi itseisarvo, niin kuin jossain niin kuin loppupää, Et jotenkin, että voi tienata voittoja, mutta sitten kun sekin on kysymys, että käytetäänkö ne voitot niin kuin siihen sen, että tehdään nyt seuraava peli ja seuraava prokkis ja tehdään se uut, uutta jotain kivaa vai onko se silleen, että nämä lähti nyt jollekin tyypelle, jotka ei edes ollut tekemässä sitä peliä ja jotka ei edes ole suurimmiten ikinä nähnytkään koko tiimiä ja ne vaan niin kuin karkaa ne rahat jonnekin tolleen. Niin näen tuossa myös kyllä vähän, vähän tuommoisia aspekteja myös. Öö, lähdetään vielä Katjan kanssa mielikuvitussessarille, koska sitä ei vielä tehty. Että millainen olisi sit sun niinku tällainen tulevaisuuden protopia Työ. työelämästä? Työelämästä, <coughs> työelämästä. joo. Ähm, no tässä on tullut aika paljon sellaisia niinku piirteitä, mitä, mitä Mäkin mietin. Et kyllä niinku iso kriisi, tämän ympäristökriisin lisäksi meillä on mielenterveyskriisi ja se, että työelämästä on tullut todella kuormittava. Eli välttämättä vaikka ne työtunnit ei tässä viime aikoina on noussut, niin jotenkin ne vaatimukset, että mitä kaikkea sun pitää osata esimerkiksi asiantuntijatehtävissä, mutta ne samalla niin kuin tavallaan valuu myös alaspäin semmoisiin, että, että jos joku tulee vaikka sijaistamaan jonnekin tai tulee ensimmäistä kertaa ottaa, nuori tulee töihin, niin tavallaan häneltä vaaditaan niitä ihan samoja asioita. Eli semmoinen jotenkin Rentouden ja perehdyttämisen kulttuuri on aivan täysin kadonnut työelämästä ja sen mä toivon, että me pystyttäisiin kääntämään semmoiseksi, että työaika ylipäätään lyhenisi, mutta myös, että niitä työkavereita olisi enemmän ja myöskin sitä aikaa siihen niin kuin oikeasti miettimiselle ja perehdyttämiselle ja semmoiselle asioiden prosessoinnin tarvitaan lisää. Ja samaan aikaan sitten ehkä semmoisissa työtehtävissä, missä – semmoinen niin raskas ajatteleminen ei ole se prioriteetti, vaan se tekeminen, niin heilläkin olisi niin kuin aidosti aikaa pitää – taukoja ja palautua ja myöskin lyhentää sitä työaikaa. Ja kyllähän niin kuin esimerkiksi sote-alalla olisi iso homma se, että – ne työtehtävät jaettaisiin niin, että jokainen saisi tehdä sitä, mitä osaa, eikä niin, että siellä niin – Suurin piirtein muutaman vuoden päästä varmaan lääkärit pyykkää, koska ei siellä ole kohta enää ketään töissä. No, se oli taas vähän negatiivista, mutta toivon, että se on toisinpäin se kehitys. Mutta sitten tämä perustulo olisi mun mielestä elintärkeä monessakin suhteessa. Jos mietitään meidän opiskelijoita, niin kyllähän se on aivan järkyttävää, että siellä niinku valtavia tuhansia ja tuhansia euroja velkoja tehdään opiskeluaikana – ja sen jälkeen tulla niin työelämään ja pahimmassa tapauksessa niin olla burn burnoutissa ja tehty paljon töitä ja opiskeltu samaan aikaan, niin se, että opiskelijoiden toimeentuloa helpotettaisiin niin, että he ehtisivät niin oikeasti oppia ne taidot. Ja sitten tulla työelämään, saisi sen hyvän perehdytyksen ja tavallaan olisi aikaa sille luovalle keksimiselle. Ja mä koen itse, että se, että me lyhennettäisiin yleisesti työaikaa, niin antaisi tilaa just sille, että sitten voisi keksiä kaikkea muuta. Sen takia mun mielestä mun elämän paras päätös on ollut hypätä pois siitä niin kuin tai ehkä kasist viiteen duunista, koska silloin pystyy niin kuin käyttämään sitä omaa kapasiteettia myös siihen, että, että saa miettiä, että mitä kannattaisi tehdä yhteiskunnassa eri tavalla, että me päästäisiin kohti sellaista kestävämpää yhteiskuntaa, missä hyvinvointi lisääntyisi myöskin luonnon kannalta ja talouden kannalta. Joo. Meillä alkaa varmaan vähitellen olla aika käytetty, mutta mä haluan vielä testauttaa teillä yhden tämmöisen idiksen, koska mulla tulee aika paljon kaikenlaisia ideoita mieleen ja mä varmaan ajan tätä vaalia aikana jossain vielä huudella, mutta nyt on puhuttu, tässä on puhuttu paljon perustulosta. Ja olen itsekin sen kannalla ja näin, mutta sitten kun tämä meidän sosiaaliturvajärjestelmä on paljon muutakin – tai tavallaan siihen kuuluu, niin se ei ole pelkästään kysymys siitä, että miten me maksetaan rahaa ihmisille, vaan se on – myös mekanismi, jolla niin kun, ö, työtä, työtä etsivät ja työtä tarjoavat löytää toisensa ja näin poispäin. Ja – nyt sitten tämä meidän klassinen metodihan on ollut se, että me niin kuin, annetaan työttömälle ensin rahaa ja sitten te toimistot tulee vähän sille mafiahenkisesti, että tuossa on, on työt. Jos et ota vastaan tätä työtä, niin sä menet sun rahas. Siltä ne oikeasti tuntuu semmoiselta mafiakirjeeltä, että jos se tulee semmoinen kiristys sieltä. Että se, niin kuin, ja tämä on, kukaan ei tykkää tästä systeemistä. Niin kuin, siis, millään poliittisen, en mä usko, että kukaan oikeistolainenkaan ihminen, joka sitten tuohon tilanteeseen joutuu oikeasti tykkää siitä, että sitten saatetaan suhtautua siihen eri lailla ja sitten kun ei itse ole siellä, niin sitten on tietysti helppo naureskella ja siellä ohi huudella sieltä. Mutta olen unelmoinut tällaisesta jotenkin paremmasta tavasta innostaa ihmisiä ja mulla tuli mieleen tällainen niin appi, että olisi niin kuin se toimisi silleen, että siinä on mentoreita ja mentoroitavia. Ja tämän voisi rakentaa perustulon päälle taas niinku ikään kuin add-on-elementti. Eli ö, on niinku ihmisiä, jotka on ö, jo jossain, niinku, niillä on vahvaa kokemusta ja ne on niinku, kokeneita alallaan. Ne, ne voi ilmoittautua sinne mentoreiksi. Sitten jos sä oot joku, joka sä haluat jossain tietyssä asiassa niinku, – edetä, sulla on joku juttu, ammatti, mitä sä oot opiskellut ja sä haluat siinä edetä. Sitten se yhdistää se appi niin kuin tämän mentorin ja mentoroitavan. Ja nämä, nämä olisi siis kaikki, niin kuin, se olisi hajautettu alusta, ne olisi kaikki niin kuin, kansalaisia, ketkä tässä olisi sille mukana. Ja sitten mentorin tehtävänä on tavata se, kohdata se mentoroitava, sitten ne katsoo ekaksi, että onko tässä alkuukaan niin kuin mitään – järkeä, että se ei ole mikään pakottava suhde, vaan se on semmoinen dialogin kautta syntyvä, aito ihmissuhde. Ja Sitten niin kun on todettu, että okei, tässä on jotain järkeä, me voidaan lähteä kehittämään jotain yhdessä, että ehkä mä voisin – auttaa sua tuommoisessa syytössä. Niin sulla on tämmöinen portfolio täällä. Mä alaa tietävänä pystyn sanoa sulle suoraan, että – toi, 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 kannattaa tuoda, tuoda sinne tota lisää ja kaikkea tällaista. Kun nyt tässä meidän systeemissä on se, että niin kuin ne TE-toimiston virkailijat ja kaikki nämä niin julkisen hallinnon tyypit, niin nehän ei ole ikään kuin minkään alan, tietyn alan asiantuntijat. Ne on ikään kuin sen systeemin asiantuntijoita, mutta sitten ne ei pysty tavallaan – sitten se tuottaa semmoisia tosi outoja tilanteita, että ne tarjoaa ihmisille niin kuin semmoisia töitä, mitkä on niinku ihan ohi sitä niinku oikeasta osaamisesta ja tavallaan ei edes kysytä tai ei, ei edes käy, vaivauduta käymään mitään dialogia tai tällaista, niin jotenkin tuommoista systeemiä unelmoin. Sitten siinä olisi joku semmoinen mekanismi silleen, että okei, jos, jos tämä mentorointi johti siihen, että tämä tyyppi nyt vaikka työllisty tai se perusti oman yrityksen tai se lähti hakea kouluun tai sen, sen voi määritellä jotenkin laajemminkin sen tavoitteen, mikäs se nyt ikinä oiskaan sitten se tavoite siinä, mutta kuitenkin tavallaan, että sitten siitä tuloksesta sitten tulisi joku palkkio tälle mentorille. Joo, mä oon itse itse asiassa ollut tämmöisessä mentorointiohjelmassa ää, aikanaan ja se oli itse silloin, kun mä olin vielä niinku töissä ja luokanopettajana, ja mä mietin, että mä haluan kyllä tehdä jotain muuta ja mulla oli sitten tämmöinen mentori, joka oli itsekin sama tyyppisistä lähtökohdista, että hänkin oli niin kuin kasvatusalalta, mutta enemmän sitten niin kuin aikuis, aikuiskasvatus- ja HR-puolelta. Mä koen sen kyllä tosi arvokkaana, että, että joku ihminen, joka tietää siitä alasta, niin sparraa mun kanssa. Eikä se ollut vaan sitä, että me mietittiin, niin kuin, että, että joo, mitä CVs pitää olla tai mihin kannattaa hakea, vaan ylipäätään – jotenkin semmoista filosofista pohdintaa, että minkälaiset työtehtävät on niitä omien arvojen mukaisia ja että ehkä, että mitä elementtejä kannattaa ottaa – Sit omasta osaamisesta ja lähtee niinku kehittämään, mitä voisi ehkä niinku unohtaa, että mistä ei tykkää, koska aika monesti tulee niinku pukattua sinne CV sen kaikki, että hei mä osaan kaikkea tätä, mutta jotenkin semmoinen kirkastaminen, toi on se suunta. Et tavallaan, mä en tiedä, että onko äppimaailman appimaailman paras vaihtoehto, mutta tavallaan se idea, että se olisi niinku, kyllä jokaiselle semmoinen kohtaaminen ja palvelu ihan face to face nähdään ja keskustellaan käydään kahvilla, eli juuri tätä, että on aikaa luovasti ideoida yhdessä, niin se on niin se, mistä se homma lähtee yleensä sitten oikeaan suuntaan. Saanko mä vähän jatkojalostaa tuota ajatusta? No, oh, olisi, tavallaan mä itse pohtunut myös sitä, että monesti kun me mietitään tätä, että halutaan luoda niin kuin, unelmien työpaikkoja, mielekästä työpaikkaa, niin haasteena on se, että onko meillä tavallaan oikeat ihmiset yhdessä tekemässä sitä, onko meillä oikeanlaista osaamista. Ja kun hyvin kuvasit, te toimisto toimii aika individualistisesti, yksilökohtaisesti. mutta olisi mielenkiintoista, että me lähettäisiin, että se löytyy erilaista osaamista, ruvettaisiin tämmöistä matchmakingia tekemään siinä. Okei, sun on tätä tätä osaamista. No sä tarvitset sitten tähän, että te teette esimerkiksi tämmöisen uudenlaisen yrityksen tai organisaation, näin ja näin kaltaista osaamista. No sitä löytyy täältä. Eli ruvetaan aktiivisemmin miettimään, kuinka me luodaan niitä uudenlaisia työpaikkoja. Et mä oon kanssa, kanssa ymmärrän, mitä hahmota tässä. Se nykyinen malli toimii tosi huonosti. Ja itse, ihmiset, jotka työskentelee TE-toimistossa, ei tykkää siitä mallista. Että hekin tuskailee sen kanssa, että se on tavallaan siellä vankina. Niin mä oon samaa mieltä, että meidän pitäisi ehkä tämä, että tavallaan tämä push and pull-efekti, mikä meidän työelämässä on, niin räjäyttää, miettiä uudestaan siihen keinoja. Ja kaikki tuommoiset niin kokeiluideat, kokeluideat, kannatan niitä lämpimästi. Kyllä, työllisyyspalveluthan nyt siirtyy kuntiin, että sehän on niin kuin iso puristus miettiä, että miltä ne näyttää sitten siellä kunnissa. Että siitähän on nyt vähän silleen iso pelko, että miten erilaiset kunnat, toisilla on tosi pienet resurssit, toisilla paljon isommat, että miten se, miten se toimii. Mutta jotenkin mulla on itsellä ihan hirveästi kaikkia yritysideoita, mä en ehkä kehtaa tässä niitä kaikkia sanookaan, mutta tota, mä oon itse kanssa miettinyt, että jos lähtisi niin kuin kehittämään, päättäisi, että mä haluan ruveta vaikka näistä yhtä tai kahta kehittämään, niin kyllä mun on vaikea miettiä, että mistä mä esimerkiksi löydän itselleni, niin kuin vaikka toimitusjohtajan, jos se itse haluaa siihen lähteä, tai sitten vaikka esimerkiksi IT-päällikön tai koodarit tekemään näitä appia ja sovellusideoita, niin kyllä se olisi tärkeää, että siinä olisi jotenkin parempaa matchia itsekin löytäisi ilman, että tarvitsisi niin aivan kaikki ruveta itse selvittää alusta asti. tämä olisi semmoinen, että mä en mielellä, että tässä jos ajatellaan tämmöistä matchin tekemistä, että tietysti sanottaisi että nykyisessä hengessä, no niin perustetaan semmoisia yrityksiä, jotka tekee tätä, mutta tämä voisi olla semmoinen, että tässä olisi julkisella sektorilla, masukaton hengessä, että tavallaan rohkea julkinen sektori, niin tässä voisi olla uudenlainen mahtava avaus. Kun mä lausun tämän äänen tuolla LinkedInissä tämän mun ideani, niin mulle tuli heti niinku semmoisia tyyppejä niin kuin silleen, että hei, tämä rahaa tällä. Olin, että mun idea oli niinku mullistaa suomalainen sosiaaliturvajärjestelmä. Ei mua kiinnosta tehdä rahaa tällä. Ja sit, sit tää, tää mun idean ehkä semmoinen yksi keskeinen pointti on tässä, että tämä tarttuu siihen oikeiston argumenttiin, jossa sanottiin, että no sit jos on jotain perustuloa, niin ihmiset vaan jää, tiedätkö, oltaa pilveä kotiin ja sitten ne vaan on siellä. Niin Siis se on, mä en silleen tavallaan, en tykkää tuosta argumentista, mutta sitten siinä on semmoinen totuuden siemen myös, mutta sitten se ratkaisu ei ole se pakottaminen, vaan se, että ihmiset innostuu silleen, että niille tarvitaan semmoisia proaktiivisia niin kuin ihmissuhteita, jotka, niin kuin, koska – kyllä tosi moni voi kokea, että ne tavallaan niin kuin on jätetty vähän niin kuin heitteille siellä sen työttömyyden äärelle. Että sä menit kouluun, sä teit kaiken niin kuin piti. Sille, että jos, jos, aika monelle ihmiselle tavalla opetetaan tämmöinen mindset, että tee mitä auktoriteetit sanoo. Sitten sä teet mitä auktoriteetit sanoo, kaikki menee hyvin siihen asti kunnes sä työtä ja sitten nyt sun pitää keksiä itse aivan kaikki. Ai mitä? joo, joo, auktoriteetti sanoo että sun pitää nyt keksiä tästä itse kaikkia. Sitten se niinku tulee semmoinen vähän niinku, kuin, vähän niin kuin se olisi huijattu silleen sun koko elämä. Ja sitten sut vaan jätetään sinne ja ei tuu, kukaan ei tule ikään kuin vastaan ja sille oikeasti kuuntele. Kaikki ikään koko ajan vaan vaaditaan ja vaaritaan, Ei, kukaan ei ole silleen, että hei, mitä sulle menee ja mitä sä haluisit ja voit me jotenkin yhdessä niinku jotenkin näin, niin Siis ihmiset suhtautuu ihan eri lailla tommoseen, asenteeseen ja sitten se, sit se, motivaatio löytyy sieltä. Et sitten sit ne ei jää sille niin kuin, tota, passivoitumaan ja niihin vaan jotenkin oleskelemaan? menis menisi mukaan kolmeen peruselementtiin. Autonomia, omaehtoisuus, sitten se kompetenssi Suomi vahvuuksien kautta ja kolmas tekee se yhteisöllisyys. Löydät oikeat ihmiset ympärille. Tuohon löytyisi tuommoinen perustelu, mutta tämä on minusta aika hyvää, hyvää ajatuksen juoksua nyt tässä, että miten se mullistetaan. Ei pelkästään sitä sosiaaliturvajärjestelmää, vaan yritykset myös, uudenlaisia toimijoita tai puhutaan mieluummin organisaatioista, joka on laajempi termi. Että täältä luotaisiin myös uudenlaisia inhimillisempiä organisaatioita. Huhu, Joo, tota, haluanko Elina sanoa vielä jotain tähän, tähän väliin? Musta tuntuu, että meidän pitää väitellä alkaa räppäilemään, mutta jos jotain tota, tulee vielä, niin voi sanoa. No. En nyt kyllä tyhjän sitten pajatson aika lailla silleen, että lähtökohtaisesti näin, että mennään eteenpäin. Yes, hei, kiitoksia todella paljon vierailemme tästä. Kiitos. Kiitos.